Tervetuloa rehtori ja hyvä yleisö täällä salissa ja verkon äärellä tähän viimeiseen Aistit-luentosarjaan, jossa teemana on aistien rajoilla. Minun nimeni on Juhani Ihanus ja toimin psykologian oppiaineessa lehtorina ja dosenttina Helsingin yliopistossa, avoimessa yliopistossa erityisesti. Tämä Aistien rajoilla -otsikko viittaa siihen, että tällä luentosarjan viimeisellä kerralla on meidän kolmen esitelmöitsijän mahdollista pohtia aistimisen rajoja ja tuoda keskusteluun mukaan myös sellaisia täydentäviä näkökulmia ja mahdollisia teemoja, joita ei ole vielä lähemmin tarkasteltu aiemmissa alustuksissa. Kun Christian Donner aloitti tämän Aistit-luentosarjan, niin hän mainitsi silloin, kun yleisö kysyi, että onko olemassa kuudes aisti, niin hän sanoi, että kyllä ja ei. Ja tämä jäi tällaiseksi arvoitukselliseksi lausumaksi häneltä. Ehkä hän viittasi muun muassa siihen, että on tällaisia tiedostamattomia tekijöitä. Ja ehkä hän viittasi myös siihen, että sisäiset, meidän kehomme sisäiset tilat vaikuttavat aistimiseen. Ja aistimisilla on tunnetusti kytkennät voimakkaisiin positiivisiin ja negatiivisiin tunnetiloihin. Ja myös siihen, mikä elämässä on tärkeää, niin kuin Christian Donner totesi. Meillä on taas tämä idea, että on eri tieteenalan edustajat luonnontieteestä, lääketieteestä ja kulttuurin tutkimuksesta ja voi sanoa myös yhteiskuntatieteestä. Ja tarkoitus on, että käydään ensin esitelmät läpi ja sitten yleisö esittää kysymyksiä, kommentteja, miettikää valmiiksi napakoita lyhyitä kommentteja ja kommentoida voi myös ilman muuta Twitterin kautta, blogin kautta ja tekstiviesteinä. Ensimmäisenä esitelmänä me kuulemme Henri Pihlströmin esitelmän. Henri Pihlström on erityisalanaan ilmoittanut selkärankaisten toiminnallisen anatomian, evoluutiobiologian ja aistibiologian, mutta hän on myös laaja-alaisesti kiinnostunut muistakin biologian aiheista ja voi siksi kutsua itseään varmaan poikkitieteelliseksi. Ja siitäkin osoituksena hän on maininnut, että hän parhaillaan tutkii kahta aluetta. Toinen on hajuaistin toiminta, erityisesti siihen liittyvä seulaluun rakenne rotilla. Ja toinen aihe on merimetson levinneisyyshistoria Suomessa ja lähialueilla. Henri, ole hyvä. Aiheena siis, miksi aistimme sellaista, mitä ei kuuluisi. Kiitoksia noista sanoista ja tervetuloa tänne Studia Generaalia minunkin puolestani ja hauska nähdä täällä niin runsaslukuisena. Kuten kuulitte äsken, niin aistibiologia on yksi minun tutkimuskohteistani ja täällä on puhuttu aisteista monelta eri kantilta. Täällä on puhuttu muun muassa näköaistista pariinkin otteeseen ja se on luonnollista, koska me ihmiset olemme hyvin näköorientoituneita eläimiä. Kuulumme kädellisiin, meillä on erinomainen näkökyky, me näemme värejä, näemme tarkasti, näemme hyvin. Olemme siitä suhteessa me olemme tyypillisiä kädellisiä. Mutta me emme ole tyypillisiä nisäkkäitä, koska useimmat nisäkkäät ovat pikemminkin hajuaistinsa varassa olevia. Ne saavat informaatiota ympäristöstä ja muista eläimistä nenänsä kautta. Osoituksena tästä on se, että hajuaistiin liittyvät rakenteet ovat huomattavan suuria. Useimmilla nisäkkäillä tämä aivojen hajukäämi,
joka on tässä tämä ulkoneva uloke tässä rotan aivoissa, niin on huomattavan iso verrattuna muihin aivoihin, ja se osoituksen siitä, miten tärkeää tämä hajuaisti on useimmille nisäkkäille. Siihen verrattuna meidän ihmisten hajukäämi on aika mitätön ja surkea tapaus. Meillä toki on hajuaisti ja siihen liittyvät rakenteet, mutta verrattuna aivojen kokoon muuten, niin ne ovat aika vaatimattomat. Eli hajuaisti ei ole meidän pääasiallinen aistimme. Mutta en nyt puhu tänään hajuaistista varsinaisesti. Se tulee olemaan tässä tavallaan mukana kuvioissa, mutta päähuomio kiinnittyy sen toiseen aistiin, joka liittyy kuitenkin hajuaistiin. Niin sanottuun vomeronasaaliaistiin. Christian Donner ilmeisesti viittasi johonkin kuudenteen aistiin. Tämä aisteja nyt on enemmänkin kuin kuusi, mutta tämä saattoi olla mikä hänellä oli mielessä. Mutta vomeronasaaliaisti on vähän tämmöinen lapsipuolen asemassa oleva aisti. Sitä ei hirveästi hyvin tunneta vielä. Siinä on paljon arvoituksellista ja myös muun muassa sen, siksi sitä pitäisi kutsua, niin sitäkään ei ole vielä ihan vakiintunutta käytäntöä monessakaan suhteessa. Mutta toivon, että tämän esityksen jälkeen tämä aisti on teille ehkä vähän vähemmän vieras. Englanniksi vomeronasaalielin, tai niin sen on vomeronasal organ, tai lyhyenä VNO. Sanoin, että se liittyy hajuaistiin, mutta se on kuitenkin erillinen. Sen rakenteet, tänne siihen liittyvät rakenteet ovat fyysisesti erillisiä kuin nämä hajuaistimuksia välittävät. Muun muassa tämä vomeronasan elimen pääosa, niin se sijaitsee paljon eteenpäin kuin nämä muut, kuin nämä varsinaisen hajuelimen rakenteet. Ja sieltä tulee myös tämä nimi, joka on ehkä vähän tämmöinen sanahirviö. Se viittaa vannasluuhun ja nenäluuhun, eli vomeriin ja nasaleen, ja siitä tulee tämä vomeronasale. Tässä hiiren pään halkileikkauksessa huomaatte, että missä tämä vomeronasale elin sijaitsee. Eli täällä edessä, täällä nenäontelon etupuolella ja sen alaosassa. No, tähän vomeronasaalielimeen kuuluu useita tämmöisiä anatomisia komponentteja. Tämä varsinainen vomeronasaalielin, joka on vähän pussimainen rakennelma, joka sijaitsee tuolla nenäontelossa. Sen pinnalla on aistinsoluja sisältävä epiteelikudos, jossa sijaitsevat nämä vomeronasaalireseptorit. Ja nämä aistimukset, joita ne vastaanottavat, niin niitä välittävät eteenpäin vomeronasaalihermot. Ja niiden maalina ja kohteena on sitten lopulta niin sanottu lisähajukäämi, joka sijaitsee aivoissa. Ja tässä kohtaa minun täytyy sanoa, että nyt törmäämme ensimmäistä kertaa siihen, kuinka vähän epävakiintunutta tämä nimistö on, koska tämä lisähajukäämi on minun keksimä sana, niin sitä ei ole olemassa virallisesti. Se tulee englannin kielestä, käänsin suoraan sen nimen englanniksi, joka on accessory olfactory bulb. Mutta tämä tosiaankaan ei ole mikään virallinen nimi, ja koitin etsiä Googlasta, sitä ei ollut nyt ainuttakaan osumaa, joten tämä on tavallaan maailman ensi-ilta tälle termille. Toivon, että se vakiintuu tietysti, että jos te käytätte sitä, niin olkaa ystävällisiä ja viitatkaa minuun. Yksi syy siihen, miksi vomeronasaalielin on niin huonosti tunnettu ja miksi sen nimistökin on niin vähän huonosti vakiintunut, on se, että se on tavallaan uusi tuttavuus aistien joukossa. Se oikeastaan löydettiin vasta virallisesti vasta muutamasta vuotta sitten. Tiettävästi ensimmäinen tutkija, joka löysi sen tai löysi tämän rakenteen, oli alankomaalainen lääkäri ja anatomi Friedrich Rüsch, joka oli 1600-1700-luvun luvuilla. Hän leikkeli kotieläinten raatoja ja löysi nenäontelosta tämmöisen oudon pussukan, jolle hän ei keksinyt mitään funktiota. Hän arveli, että se erittää limaa, mutta se oli ihan sen kummemmin hän sitä ei ryhtynyt analysoimaan, eikä myöskään antaa sille mitään nimeä. Siitä syystä tämän kunnian tästä vomeronasaalielimen löytämisestä menee yleensä tanskalaiselle Ludwig Jacobsonille, joka eli muutamia vuosikymmeniä Ryssiä myöhemmin.
Hän oli tietoinen tämän Ruischin kirjoituksista ja tutkimuksista ja hän päätti toistaa ne ja hän rupesi itsekin leikkelemään näitä kotieläinten raatoja ja löysi tämän mumeronsa elimen uudestaan. Ja sen ansiosta tätä elintä usein on vanhemmassa kirjallisuudessa nimetty, kutsuttu Jakobsonin elimeksi. Näiden herrojen tutkimusten jälkeen niin tietämyksemme on vähän vähältä lisääntynyt siitä, mitä vomeronsa elin tekee ja miten se toimii. Tämä perustutkimustulos, mikä on saatu selville, ja se, miten se eroaa varsinaisista hajuaisista, niin sen voisi kiteyttää seuraavanlaisesti. Hajuaisti havaitsee pääasiassa ilman kautta leviäviä hajumolekyylejä. Pikku varaus tähän, tai tarkennus siihen, että tämä koskee nisäkkäitä, että eräillä muilla eläimillä, kuten sammakkoeläimillä ja kaloilla, asia on vähän toisin, mutta me emme nyt niistä puhu, keskitymme nisäkkäisiin. Ja toisaalta vomeronasaliaisti havaitsee nesteemässä muodossa olevia aineita, ja nämä aineet ovat feromoneja, osaan nimekseen feromoneja, monit. Feromonit ovat lyhyesti sanottuna kemiallisia viestiaineita, jotka laukaisevat tietynlaista käyttäytymistä. Se voi näkyä eri tavoin, ehkä tyypillisin tai tunnetuin tai kuuluisin niistä. On tämmöinen sanottu Flemen irvistys, joka on eräällä nisäkäslajien koirailla. Varitumisaikana tavattava käyttäytymismalli, sitä tuntutaan kissaeläimillä, hevoseläimillä, sarvikuonoilla ja tapireilla ja muutamilla muilla. Ja siinä tämä koiras, kun se on nuuhkaisut naarasta tai jotain paikkaa, mistä tämä naaras on käynyt, niin se kiskaisee nopealla sisähengityksellä näitä feromoneja nenäontelonsa ja tänne vomeronsalielimeen. Ja tämä luontainen irvistys on yksinkertaisesti tämmöinen fyysinen apu näiden feromonien sisään kiskaisemiseen. Ja osittain tästä syystä, tai siksi, että tämä on hyvin näkyvä osa näiden feromonien vaikutuksista, niin on usein uskottu, tai uskottiin vielä suhteellisen vähän aikaa sitten, että nimenomaan sukupuolikäyttäytyminen ja pariutumiskäyttäytyminen ovat nämä feromonien päätarkoitus. Ja jos luette tämmöisiä vanhempia tekstejä, niin voitte törmätä väittämiin, joiden mukaan feromonit ovat nimenomaan, tai lähes pelkästään tähän tarkoitusta varten olevia molekyylejä. Voitte myös tavata semmoisiin väittämiin, että mukaan feromonit ovat yksinomaan saman lajin yksilöiden välistä kommunikaatiota varten. Ja myös siihen, että feromoneja havaitaan ainoastaan vomeronasaalielimen avulla. Viime aikoina tutkijat ovat kuitenkin joutuneet vähän tarkistamaan näitä käsityksiä. On havaittu, että ei niiden feromonien vaikutus rajoitu pelkästään sukupuolikäyttäytymiseen, vaan myöskin muunlaiseen sosiaalisen lajin sisäisen käyttäytymiseen, kuten hoivakäyttäytymiseen ja aggressioihin. Näillä hiirillä esimerkiksi, tässä kuvassa näkyy, miten feromonien signaalit saavat ne joko hyökkäämään tai jättämään lajikumppaninsa rauhaan. Ja on myös havaittu, että ainakin jotkin lajit kykenevät havaitsemaan muiden lajien jättämiä feromoneja. Esimerkiksi juuri hiirillä on havaittu, että ne huomaavat rottien ja kissojen jättämiä feromoneja, ja sehän on tietenkin hyvin hyödyllinen ominaisuus, koska nämä ovat hiiren kannalta vaarallisia kilpailijoita ja saalistajia, joten hiiren kannattaa tietenkin olla tietoinen siitä niiden läsnäolosta. Ja se, mikä ehkä on mielenkiintoista tämän minun esittämäni kannalta, on se, että on käynyt ilmi, että feromoneja voi havaita myös, vaikka vomeronsaalielin puuttuisi. Ja silloin pääsemme luontevasti kysymykseen sitä, että onko ihmisellä vomeronasaalielintä. Se, että sillä ei ole tämmöistä luontevaa kansanomaista nimeä, niin sehän ei tietenkään välttämättä tarkoita, että sitä ei meillä olisi. Joten miten on? Onko sitä vai ei? Ja vastaus on, että kyllä ja ei. On näet niin, että sikiöasteella meillä ihmisille kehittyy vomeronasaalielimeen liittyviä rakenteita. Tässä suhteessa me olemme hyvin samankaltaisia kuin ihmisapinat ja muut apinat. Niilläkin on tämä vastaavanlainen tilanne, että niilläkin kehittyy sikiöaikana vomeronsaalielimen rakenteita. Näistä kuvista näette ihmissikiön nenäontelon halkileikkauksia eri ikäkausilta, C, D, E ja F, joissa C on nuorin ja F on vanhin.
Jos tarkkaan katsotte, niin huomaatte, että siellä näkyy näitä vomeronasaalielimen alkuja, mutta huomaatte myös, että ne kutistuvat ja pienenevät, mitä vanhemmaksi tämä sikiö kasvaa. Ja lopulta käy niin, yleensä käy niin, että ne surkastuvat ja häviävät, ja usein näin käy jo ennen syntymää. Ei kuitenkaan aina, ja on käynyt ilmi, että joillakin aikuisilla tai joillakin ihmisillä on vomeronasaalielin myös aikuisena. Siitä, kuinka yleinen se on, niin siitä kiistellään, mutta viimeisimpien arvioiden mukaan niin ehkä noin vajalla kolmanneksella kaikista ihmisistä on tämmöinen elin. Ja jos tässä huoneessa on nyt 600 ihmistä, niin runsaalla 150 teistä on vomeronasaalielin. Se nyt kuitenkaan ei ole mikään kovin hääppöinen rakenne. Tässä näette muutamia kuvia tai esimerkkejä siitä, mitä se näyttää käytännössä. Tässä on taas nenäontelon tai ihmisen nenäontelon kuvia. Ja tuossa noiden nuolien vieressä oleva epämääräinen pieni täplä, niin se on se vomeronasaalielin. Ja huomatkaa, että se on vain toisella puolella, että vaikka se on alun perin parillinen rakenne tai elin, niin toinen osa siitä yleensä surkastuu ja vain toinen jää jäljelle. Myöskään ei ihmisellä ei ole aikuisena mitään vomeronasaaliaistimuksia välttäviä hermoja, eikä sitä niin sanottua lisähajukäämiä. Joten voimme todeta, että ihmisen vomeronasaalielin on surkastunut, eikä se ole ilmeisesti toiminnallinen. Ainakaan mitään viitteitä siitä ei ole, että se pystyisi, sillä olisi mitään funktiota. Mutta niin kuin ehkä muistatte aikaisemmasta diasta, niin tutkijat ovat todenneet, että vomeronasaaliviestejä voi havainnoida myös semmoinenkin eläin, jolla ei ole vomeronasaalielintä. Ja se johtuu siitä, että haju ja vomeronasaaliaistin toiminnat ovat osittain päällekkäisiä. Tämä havaittiin, kun tehtiin kokeita hiirillä, jossa yritettiin tehdä ne poistaa niiltä hajuaistimiskyky. Ja huomattiin yllätykseksi, että hiiret silti yhä pystyivät haistamaan ainakin joitakin hajuja. Ja huomattiin, kun tutkittiin asiaa tarkemmin, että tämä hajumolekyylien vastaanottaminen tapahtui nimenomaan vomeronasaalielimessä, mikä tuli tutkijoille yllätyksenä. Joten ilmeisesti tämä elin pystyy myös aistimaan näitä normaaleja hajumolekyylejä. Myöhemmin on havaittu tämä sama ilmiö ainakin vuohilla ja muutamilla muillakin nisäkkäillä, että ilmeisesti se on aika laajalle levinnyt ilmiö. Vastaavasti myös tämän varsinaisen hajuelimen on todettu voivan havaita feromoneja joillakin nisäkäslajeilla, esimerkiksi kaneilla ja sioilla, joten sekin ilmeisesti on aika laajalle levinnyt ominaisuus. Tämä siis viittaa siihen, että tämä vomeronasaalielimen puuttuminen, niin se ei välttämättä vielä tarkoita sitä, etteikö pystyisi havainnoimaan feromoneja. Joten miten on sitten ihmisen laita? Kykenemmekö me havaitsemaan niitä vai emme? No tähän voi todeta, että kun on tutkittu ihmisen hajuontelua tarkemmin, niin huomattu, että siellä on kuin onkin näitä vomeronasaalireseptoreita jonkin verran, ja vieläpä ilmeisen toiminnallisia sellaisia. Ei kovin paljon, mutta muutamia, joten tämän perusteella voisi arvella, että myös ihminen pystyy aistimaan feromoneja. Ja tämä ei ole pelkästään tämmöistä teoreettista pohdiskelua, vaan sillä on myös jonkin verran ihan käytännön empiiristä tutkimustuloksia, jotka tätä ajatusta tukevat. Olette ehkä kuulleet tämmöisistä siitä, että jos lisääntymisiässä olevat naiset viettävät paljon aikaa keskenään, niin heidän kuukautiskiertonsa synkronoituvat ja muuttuvat samanaikaisiksi. Ja arvellaan, että se johtuu nimenomaan feromoneista, joita naiset tavallaan viestivät toisilleen. Ja se saa aikaan tällaisen syklisen tai yhtäaikaisen kuukautiskierron. Toisaalta on havaittu tai epäillään vahvasti, että äidit ja vastasyntyneet lähettävät toisilleen viestejä feromonien muodossa ja sillä tavalla luittavat sidettä toisiinsa. Ja on myös joitain viitteitä siitä, että ihmisellä feromonit vaikuttavat mielialoihimme, muun muassa stressitiloihin ja jännittyneisyyteen ja rauhallisuuteen. Eli feromonit ilmeisesti vaikuttavat myös meidänkin käyttäytymiseemme. Mutta se todella mielenkiintoinen kysymys on tietenkin varmastikin se, että vaikuttavatko ne myös meidän pariutumiskäyttäytymiseemme ja seksuaalikäyttäytymiseemme. Ja siitä onkin sitten jo vaikeampi saada selkeää käsitystä ja selkeää vastausta. Hyvin laajalle levinnyt on se käsitys, että ne kyllä vaikuttavat meidän käyttäytymiseemme,
ainakin jos katsoo tämmöisiä mainosihmisten uskomuksia. Mä näytän teille pari tämmöistä autenttista mainostekstiä, jotka löysin netin syövereistä. Tekijän oikeudellisista syistä ei voi kertoa, mitä tuotteita sillä mainostetaan, mutta sillä ei oikeastaan ole väliä, koska samankaltaisia viestejä löytyy kyllä etsimällä runsaasti. Ja ne ovat aika samansuuntaisia. Tässä ensiksi eräs naisille suunnatun hajuveden mainoslause. Naisten hajuvesi sisältää ihmisen seksiferomoneja, ei sanota mitä. On todistettavasti houkuttelevat miehiä. Niitä voi käyttää päivittäin. Tuo kielioppivirhe muuten on siinä alkuperäisessä tekstissä. Se pitäisi tietenkin olla on a daily basis, mutta mitäs pienistä. Ja sitten tilaan nyt. Ja tämän mainoksen yhteydessä oli kuva varsin hyvännäköistä naista, joka tuskin oikeasti tarvitsisi mitään feromoniapuja miesten huomiota houkuttaakseen. Mutta sellainen mainos kuitenkin oli. No, tämä oli sitten naisille. Miehille suunnattujakin tuotteita toki löytyy, niin se mennään ehkä vähän vieläkin suorasukaisemmin asiaan. Ota selvää, kuinka keskinkertaiset tyypit voivat pokata seksikkäitä naisia. Seksiferomoneet, jotka voivat saada, joita pääset pukille alle tunnissa. Voimakas kaava joka takaa 100% menestyksen joka kerta. Ja tässä mainoksessa oli kuvassa eräs nainen, joka kiehnäsi miehen rintamuksissa aika kiinnostuneen oloisena. No, näillä on helppo nauraa tällaisille uskomuksille, mutta ne ovat vakavasti puhuen ovat osoittu siitä, miten syvään juurtunut tämä käsitys on siitä, on, että myös ihmisen seksuaalinen käyttäytymistä ohjaavat feromonit ja saavat meidät tekemään asioita. Ja vaikuttavat vastakkaisen sukupuoleen. Mutta mikä sitten on tieteen sen tutkimuksen käsitys tästä asiasta? Ja siinä rehellinen vastaus tällä hetkellä on, että emme tiedä. Ihmisen käyttäytymistä on hyvin vaikea tutkia, ja osoituksen siitä haluan näyttää pari tutkimustulosta, varsin tuoretta sellaista. Tässä näette erään vuonna 2010 julkaistun tutkimuksen päätuloksen. Siinä tutkittiin sitä, että pystyvätkö miehet havaitsemaan naisten feromoneja. Koejärjestely oli sellainen, että siellä oli erilaisia naisia, jotka ovat kuukautiskierron eri vaiheessa. Jotkut olivat ovulaatiovaiheessa, jotkut toiset taas eivät. Heidän piti pukeutua samaan teepaitaan, että pitää sitä päällään tietyn ajanjakson ajan. Ja sen jälkeen ne piti luovuttaa nämä tutkijoille, ja tutkijat sitten antoivat koehenkilöille, jotka olivat miehiä. He antoivat heille tehtäväksi nuuhkia näitä ja yrittää tunnistaa sieltä, että ketkä olivat ovulaatiovaiheessa ja ketkä eivät. Ja idea oli sitten se, että näillä naisten feromoneilla olisi semmoinen vaikutus, että ne nostavat miesten testosteronista tasoa. Ja kun katsotte näitä tuloksia, niin sehän on loistava tulos. Tämä vasemmanpuolinen palkki, niin siellä ovat nämä reaktiot ovuloiviin naisiin ja sitä, miten testosteronitaso miehillä käyttäytyy. Ja sehän nousi, oli paljon suurempi kuin näillä ei-ovuloivilla naisilla, joten tämä on aivan loistava tulos, juuri sellainen, mitä toivottiin. Ja tutkijat olivat hyvin tyytyväisiä tähän. Mutta sitten pari vuotta myöhemmin julkaistiin toinen tulos. Siinä periaatteessa oli ihan sama kysymyksen asettelu, että nämä kaksi tutkijaryhmää toista riippumatta tekivät tämän tutkimuksen, he eivät ilmeisesti tienneet toisistaan. Ja sama kysymyksen asettelu, että pystyvätkö miehet havaitsemaan naisten ovuloinnin heidän pitämistä vaatekappaleista. Ja he toistivat tämän kokeen ja antoivat naisten pukeutua samaan teepaitaan tietyn ajan jakson jälkeen, jonka jälkeen miehet saivat nuhkia sitä ja päätellä, että ja sitten mitattiin heidän reaktioitaan ja katsottiin, nouseeko testosteroni vai ei. Ja yllätys, nyt se ei noussutkaan. Mitään selkeää eroa ainakaan ei ole havaittavissa. Vertailukohteet tässä olivat vaatteet, jotka oli otettu tavallisessa vedessä. Ja siinä ei ollut mitään. Ne olivat vähän aika hieman heikomman vasteen kuin nämä hikiset teepaidat, mutta merkittävä ero ei kuitenkaan tullut ainakaan niin läheskään yhtä merkittävää kuin tässä ensimmäisessä kokeessa. Joten mitä ihmettä täällä nyt on tapahtunut? Ihan sama koe, tai periaatteessa lähestulkoon sama koe, mutta täysin eri tulokset.
Sitähän on tietenkin vaikea sanoa varmuudella, mutta näiden kahden kokeilla on yksi merkittävä ero, joka saattaa selittää nämä tulokset. Ja tässä ensimmäisessä kokeessa näille miespuolisille koehenkilöille, heille kerrottiin etukäteen, mitä tässä kokeessa tehtiin, että heidän tulee nuhkia naisten vaatteita. Mutta tässä toisessa kokeessa näille miehille ei kerrottu mitään. He saivat vain nuhkia näitä ilman, että he selitettiin yhtään mitään. Ja ilmeisesti tässä on käynyt niin, että koska nämä miehet ensimmäisessä kokeessa odottivat, että pitää tulla jotain, että heidän pitää tuntea jotain, niin sen takia he myös tunsivat jotain. Ja se ilmeisesti sai heidät olemaan erityisen tarkkoja ja tarkkaavaisia. Kuten jos miehillä ei ollut tätä ennakkoinformaatiota käsissään tai tiedossaan, niin silloin he myöskään eivät reagoineet. Ja tämä on osoitus siitä, miten pahuksen vaikeaa on tutkia ihmisen sukupuolikäyttäytymistä, koska siihen vaikuttavat niin monet asiat, monet tämmöiset psykologisetkin asiat. Sanotaan, että rakkaus on kemiaa, mutta se ei ole pelkkää kemiaa ainakaan ihmisen tapauksessa. Että siihen vaikuttavat hyvin monet asiat. Joten ikävä kyllä, mitä tämmöistä selkeää suoraa vastausta siihen, että miten feromonit vaikuttavat ihmisen pariutumiskäyttäytymiseen, vai vaikuttavatko ne ollenkaan, niin sitä on hyvin vaikea antaa. Ja nykytietämyksen valossa tästä asiasta ei ole tarkkaa tietoa. Joten yhteenvetona voimme ehkä sanoa, että ihmisen vomeroisuuselin on kyllä olemassa, mutta sillä ei ilmeisesti paljon mitään tee, se on niin surkastunut. Siitä huolimatta meillä ilmeisesti on jonkinlainen kyky aistia feromoneja, ainakin meillä on edellytykset siihen. Mutta ei ole tällä hetkellä mitään vahvaa näyttöä siitä, että nimenomaan nämä sukupuoliferomonit kuulisivat tähän joukkoon. Siitä ei ole vielä saatu mitään pitäviä todisteita. Ja tämähän on ehkä vähän negatiivinen loppu tälle, minulla olisi ehkä kivempää kertoa, että näin asiat ovat, mutta se on tiedettä. Tieteessä ei aina voi olla ihan näin varma asioista, ja vaaditaan lisää tutkimuksia myös tämän asian selvittämiseksi. Mutta ehkä voimme hieman lohduttautua sillä, tai ainakin tieteistä, jotka ovat vähän tämmöisiä romantikkoja. Tämä on ehkä osoitus siitä, että rakkauden mittaaminen on aika vaikeaa ja toivotonta. Joten tähän haluan päättää tämän ja kiitoksia kuuntelemisesta. Tämä viimeinen kuva johdattaakin mainiosti tunne- ja sydänasioihin. Tässä on loistava silloitus seuraavaan esitelmään, jonka aiheena on tunteet ja sydän. Kimmo Kontula on Helsingin yliopistossa sisätautiopin professori ja HYKSissä sisätautien ylilääkäri. Hän on toiminut pitkään opettajana ja tutkijana, ja hänellä on monia akateemisia ja yhteiskunnallisia luottamustehtäviä, muun muassa tällä hetkellä Helsingin yliopiston hallituksen jäsenenä. Hänet on myös palkittu Matti Äyräpää-palkinnolla lääketieteen tutkimuksesta vuonna 2005. Kimmo Kontulan oma tutkimusalue liittyy kohonneen verenpaineen ja sydämen vakavien rytmihäiriötautien geenitutkimukseen. Mutta tällä kerralla siis yleisotsikkona tunteet ja sydän, ole hyvä. Kiitoksia, herra puheenjohtaja. Arvoisa rehtori, hyvä studia, generaali ja yleisö. Lämmin kiitos Pirjo Hiidenmaan johtamalle toimikunnalle kutsusta tulla tänne kertomaan tai antamaan oma käsitys siitä, miten tunteet ja sydän jollain tavalla voisivat liittyä yhteen. Ja kyllähän ne tietysti liittyvätkin. Voidaan sanoa, että jos hyvin raadollinen alku tähän
halutaan antaa, niin se on se, että eihän se sydän oikeastaan tunne muuta kuin silloin, kun se joutuu tosi pinteeseen ja sydäninfarktin yhteydessä saadaan ankara kipu, angina pectoris kipu, ja siinä ne melkein on ne sydäntuntemukset sitten. Mutta sydän ja aivot, niin kuin tässäkin on jo kuvattu tässä johdattelukuvassa, niin puhuvat keskenään hyvin mutkikkaalla ja jännittävällä tavalla, ja tällä tavalla myös on niin, että sydänkin reagoi tunteisiin, mutta aika pitkälti aivojen kautta. Mennäänkö hiirellä eteenpäin vai? Täällä. Okay. Ei onnistu. No nyt meni, siinä oli jotain. Aivan selvä aina ei ole ollut, että missä se tunnekeskus on, ja on siihen sotkettu sitten tietysti myös koko ihmisen sielu, mitä se sitten lieneekään. Vanhaan aikaan tai antiikin aikaan oli oikeastaan kahdenlaista käsitystä liikkeellä, kahta koulukuntaa. Oli tällainen enkefalosentrinen koulukunta, johon kuului muun muassa Pythagoras, Hippokrates ja Galenos, joka oli Galenos vähän myöhemmin, sitten myöhäisantiikin aikana. Ja he olivat sitä mieltä, että kyllä se on niin kuin aivot, joka on tämä keskus, ja vastanne ehkä vähän enemmän nykykäsitystä, kun sitten taas muinaisessa Egyptissä faaraoiden aikana ja sitten myös antiikin aikana Kreikassa, niin Aristoteles oli sitä mieltä, että kyllä se on sydän, eli kardiosentrinen teoria, sydän, joka on tämä jonkinlainen tunnekeskus, ja esimerkiksi Aristoteles hyvin tällä lailla pragmaattisesti tätä osoitti, että kun se sydän syystä tai toisesta lakkaa kokonaan sykkimästä, niin tunteet kyllä loppuu myös siihen paikkaan. Aika erikoista on, että tämä jatkuu tämä kiista vielä pitkälle jopa 1600-luvullekin, ja verenkierron kehittäjä tai löytäjä Sir William Harvey oli vähän sitä mieltä, kun hän oli osoittanut sydämen toiminnan, että sillä on jonkinlainen kehon mikrokosmoksen ja tunteidenkin tämmöinen aurinkoasema, mitä se sitten tarkoittaa. Mutta edelleen sydäntä pyrittiin mystifioimaan näihin aikoihin. Mutta kyllä me tänä päivänä, ja voidaan harpata eteenpäin varmasti 300-400 vuotta eteenpäin, niin tiedämme, että nimenomaan se on aivojen ja sydämen yhteispeli, jotka säätelevät meidän tunteiden vaikutusta sydämeen. Tässä on vähän mutkikas kuva, ja mä otan sen vielä pari-kolme kertaa tässä esille, kun tuon jotain esimerkkejä. Ja tätä hiukan kannattaa kuitenkin tässä katsoa. Jos meillä on erilaisia tunteita, raivoa, pelkoa, jännitystä, rakkautta tai sitten stressiä, mitä kaikkea se sisältääkään, niin nämä välittyvät enemmän tai vähemmän aivojemme kautta. Ja aika paljon täällä on tämmöisiä aivojen syvien osien tumakkeita, jotka tässä toimivat sitten ikään kuin tämä näiden ärsykkeiden mediaattoreina. Se on tärkeää sitten, että sydän säätelee tahdosta riippumattoman hermoston kautta, ja tässä on mukana sympaattikushermosto ja parasympaattikushermosto, sydämen toimintaa. Ja tämä ei ole mitään tämmöistä hypoteettista, kummallista, mikroskooppisen pientä, vaan sieltä kulkee aivan selvät hermosäikeet täältä aivojen ydinjatkoksesta tänne sydämeen. Tähän on kuvattu nyt sitten nimenomaan näitä sympaattikuksen vaikutuksia. Sepävaltimot esimerkiksi supistuvat, ja sitten voi tulla sähköisiä muutoksia, ja mä palaan hetken kuluttua näihin asioihin. Voidaan todeta, ja varmasti koulukirjoistakin muistatte sen, että sympaattikus on se, joka enemmän kiihdyttää sydämen toimintaa, ja parasympaattikus on sitten se, joka sitä hiljentää. Ja kun täällä on erilaisia tunnetiloja, niin sieltä asiat lähtevät liikkeelle. Otetaan pari tämmöistä akuuttia esimerkkiä, ja kun olemme yliopistomaailmassa ja medisiinan maailmassa, niin mikä sopisi paremmin tähän kuin väitöstapahtuma ja väittelijän syke tällaisen väitöstilaisuuden aikana. Turkulaiset tutkijat tutkivat 4 eri väittelijää, ja nähdään tässä syketaso, kussakin tuolla aina 100 ja 140 per minuutti. Ja sitten nähdään, tämä viiva on tässä väitöstilaisuuden alku ja sen sellaisen johdatteluluennon, eli lectio precursorian alku.
Ja aika huimia sykkeitä täällä kyllä nähdään. Syke nousee jopa 185-170, joka vastaa tuommoista tosi kovaa urheilusuoritusta kyllä kovan aerobisen toiminnan aikana 10 000 juoksijoilla tai pitkän matkan hiihtäjillä. Ja kyllä täällä jo reilusti 110-120 mennään ennen tämän tilaisuuden alkua. Sitten se hiukan täällä laantuu, mutta varmaan täällä, joka on aika levollinen, tämä yksi tyyppi numero 3, niin on saanut jonkun inhottavan kysymyksen tuohon vastattavakseen. Tässä toinen esimerkki samasta Duodecim-lehdestä. Helsingin yliopiston tutkija Tapio Kurki ja Olavi Ylikorkala ja kumppanit tutkivat 20 isää synnytyksessä ja seurasivat näiden isien sykkeitä. Tässä on siis tosiaan nämä keskiarvot, että ei nähdä näitä yksittäisiä hajontoja, mutta tässä on tulovaiheessa ja täällä on puudutuksen aikana, kun kohdunkaula aukeaa ja synnytys tapahtuu, niin päästään tänne, mutta itse olen aika levollisia nämä isät kyllä oikeastaan tässä tilanteessa kuitenkin on. Ilmeisesti siellä kuitenkin voi olla tämmöisiä ääriesimerkkejä mukana. Yksi isä pyörtyi, mutta muuten aika hyvin he osasivat kuulemma käyttäytyä tässä kaiken kaikkiaan tässä tilaisuudessa, että sen kummempaa ei ollut. Tästä pyörtymisestä kannattaa ehkä vielä muutama sana sanoa, että se on tavallaan tämmöinen normaali reaktio ja lähestulkoon. Kuinka moni täällä on joskus pyörtynyt käsi ylös? Puolet tarkalleen, 49% käsistä nousi, että nähdään, että se on yleinen asia. Siinä mitä tapahtuu on, että meillä on jokin hyvin voimakas tunnereaktio. Se voi olla kauhu tai inho tai pelästyminen, veren näkeminen. Syke kiihtyy nopeasti ja keskushermosto, kun säätelee tätä tilannetta, niin se, mikä sillä on taipumus tehdä, niin se vähän ylireagoi tähän tilanteeseen helposti. Kun se näkee, että ei tässä mistään fyysisestä ole kysymys, niin pannaan jarrut päälle, parasympaatikus jarruksi. Se ylireagoi seurauksena se, että syke hidastuu liikaa ja verisuonten jännite ei pidäkään. Veri puulautuu alakehoon ja silloin menee taju menee kankaalle tässä tilanteessa. Oikea hoito tietysti tässä on mahdollisimman pian vaan pitkäkseen jalat ylös. Jos teitä rupeaa pyörryttämään, niin voitte kokeilla joskus tällaisessa tilanteessa, että puristakaa voimakkaasti vaikkapa käsiä nyrkkiin. Se voi auttaa tässä tilanteessa kiihdyttää vähän sydämen sykettä, ettei se pyörrytys tule. Otetaan sitten toinen esimerkki ja nyt vähän vakavampia asioita siitä. Tässä on se sama kuva ja nyt edetään tänne, mitä muutoksia tämmöinen akuutimpi, tässä tapauksessa toistaiseksi akuutimpi stressi aiheuttaa sydämen sepelvaltimoille ja nimenomaan sepelvaltimotaudin vaaralle. Tässä on tämmöinen johdattelukuva siihen, jos meillä on jännitys- tai stressitila, niin me voidaan edetä kahta reittiä tällaisen sydämen sepelvaltimotapahtuman riskipäätepisteisiin. Sympaattikuksen aktivoituminen ja verisuonten supistuminen, verenpaineen nousu, ja tähän liittyy myös tämmöinen verisuonen seinämän toimintahäiriö, voi saada aikaan sen, että mahdollisesti siellä sepelvaltimoissa olevia plakkeja, ne voivat revetä. Ja kun sitten taas toista reittiä edetään hyytymistekijöiden kautta, verihiutaleiden kokkaroitumisen kautta, tulehduksen välittäjäaineita ja veren rasvamuutoksien kautta, niin voidaan saada aikaan verihyytymä. Nämä kaksi yhdessä voivat saada aikaan sitten sen sydäninfarktin. Joskus, jos riskitekijöitä on ja tilanne on vähän labiilimpi, on jo valmiiksi olemassa, niin tällainen voi kehittyä tuntien kuluessa. Mutta tietysti ehkä näin ajatellen kansanterveyttä, niin se, että pitkäaikainen stressi on sepelvaltimotaudin kehittymisen vaaratekijä, niin se on se toinen totuus. Mä näytän siitä hetken kuluttua esimerkin, mutta näytän tästä lyhytaikaisemmasta stressistä vähän lystikkäämän esimerkin, jolle nyt varmasti ei ehkä pidä nauraa kuitenkaan. Saksalaiset tutkijat tutkivat todella saksalaisella huolellisuudella. Heillä oli jalkapallon MM-kilpailut 2006 ja he katsoivat, miten siellä sydäntapahtumat liittyivät Saksan otteluihin. Tämä käyrä tässä, ylinkäyrä, tämä punervakäyrä on tämä vuoden 2006 tapahtumat ja tietysti, koska he halusivat kontrolloida hyvin, heillä oli kaksi tämmöistä vertailuvuotta, nämä kaksi muuta värillistä käyrää, jotka kulkee täällä, jolloin ei ollut näitä kisoja.
Nämä numerot ovat Saksan otteluita, ja täällä nähdään kardiovaskulaariset tapahtumat, siis sydänverenkierron vakavat tapahtumat, sydäninfarkti, aivohalvaukset ja niin edelleen. Tässä on Saksan alkuottelut, se eteni voitosta voittoon, tuossa meni Ruotsi. Täällä oli, tuossa oli jo neljännes välierä, ja sitten Saksa-Argentiina oli puoli semifinaali, quarterfinal, ja Saksa voitti siinä rangaistuspotkujen jälkeen, ja siellä tuli tapahtumia ja sydänkuolemia ja sydäninfarktia jo koko joukko. Sitten Saksa-Italia-ottelu, ja siinä Saksa putosi tässä välierässä, ja yhtä paha stressi ilmeisesti koettiin. Sitten Saksa joutui pronssiotteluun ja nähdään, että panosta ei kovin paljon enää ole, sydäntapahtumia ei tule. Ja jonkun verran sitten saksalaiset hermoilivat, kun Ranska ja Italia pelasi loppuottelua keskenään, mutta ei kovin merkittäviä sydäntapahtumia. Mutta nämä on hyvin hätkähdyttäviä nämä erot kyllä tämmöisestä, nousee kuusinkertaiseksi tämä akuuttien sydäninfarktien vastaavien tapahtumien riski. Tässä on muuten kuva siitä, että miten tämä sijoittuu tähän yhden määrätyn ottelun vaiheeseen. Saksalaisella tarkkuudella on tutkittu. Ja täällä on taas näiden tapausten lukumäärä. Tunteja ennen ottelua, alkupotku ja sitten ottelu. Ja sen jälkeenkin, että tässä kyllä keljuttaa ilmeisesti vielä jonkun verran täällä ottelun jälkeenkin tämä tilanne, että näitä tapahtumia tulee. Mutta tämä on nyt vain yksi esimerkki siitä, että miten ihminen tunteella reagoi tällaiseen ehkä omaan harrastusmaailmaansa ja semmoinen, mitä pitää itselleen tärkeänä. Ja miehet ilmeisesti pitävät tällaisia asioita tärkeänä. Otan kolmannen esimerkin vielä siitä, että miten tunteet vaikuttavat. Ja tällä kertaa on täällä tämä sähköinen epävakaus sydämessä, joka voi johtaa, jos täältä tulee tunnekuohu, niin tämän reitin kautta jopa kammiovärinään ja äkki kuolemaan. Ja tästä varmasti paras esimerkki on nämä perinnölliset rytmihäiriösairaudet, niin kuin tässä mainittiin, joka tämä on ainoa kuva, jossa nyt viittaa näihin meidän omiin harrastuksiimme tutkimuksen alalla. Olemme yhdessä dosentti Heikki Svanin kanssa etsineet ja löytäneet näitä suomalaisia rytmihäiriösukuja, ja itse asiassa noin joka 250 ihmisistä kantaa tällaista geeniä, joka periytyy vallitsevasti ja antaa tämän rytmihäiriöalttiuden, että täällä nyt tässä joukossa on 2 tai 3 keskimäärin semmoista ihmiset, joilla tietää tai tietämättään on tämmöinen rytmihäiriögeeni, joka voi altistaa tapahtumille, mutta onneksi kuitenkin valtaosassa niin tämä on aika harmiton juttu, se tulee näkyviin sydänfilmeille ja muuten, mutta jos on semmoinen jokin piinallinen tilanne, tämmöinen mielenjärkytys, usein se kuitenkin on fyysinen ponnistelu tai äkillinen ääni, herääminen, herätyskellon ääneen, mutta onpa tapaus sellainenkin, jossa nuori poika jalkapallokentällä sai tämmöisen elvytystilanteen, kun valmentaja haukkui hänen pelisuorituksensa ja sitten kävi ilmi myöhemmin, että hänellä oli tämmöinen perinnöllinen pitkä kuuteen oireyhtymä. Mutta siis toisin sanoen, joskus harvoin on äkillisestikin tunnekuohu sydämelle vaarallinen, jos on alttius olemassa, labiili sepelvaltimotauti, olosuhteet tai sitten tämmöinen perinnöllinen tilanne, mutta yleensä nyt toki kuitenkaan ei. Sitten otan yhden asian. Kuka tietää, käsi ylös, jolloin jonkinlainen hämärä aavistus, mikä on takotsubo? Nyt ei tule juurikaan käsiä, ja ennen kuin siitä kerron, niin kerron merkillisestä sydänhäiriöstä, joka voi olla yleisempi kuin luullaan, mutta jonka japanilaiset sydänlääkärit löysivät noin 15 vuotta sitten, kun he tutkivat potilaita. Tyypillinen potilas on 60-65-vuotias nainen, joka on kokenut jonkin kovan järkytyksen tai menetyksen. Esimerkiksi puolison kuolema, ero, lapsen kuolema, ryöstö, joutuminen onnettomuuteen tai tällainen erittäin dramaattinen tapahtuma. Onpa kerran ainakin kuvattu 17-vuotiaan nuorella naisella, joka poikaystävä vaan jätti, niin hän sai pahan sydänkohtauksen tämän asian takia, kun kehittyi tämä tällainen sydänmuutos. Ja tässä
pointti on se, en tiedä miten hyvin se näkyy, mutta tässä on annettu varjoainetta sydämeen, joka on tässä supistusvaiheessa. Tämä on kaikki sitä sydämen vasenta kammiota, joka pumppaa aorttaan verta. Normaalisti sen pitäisi olla tällainen hyvin kaunis hoikka ja täältä sydämen kärjestä kapea, se supistuu tasaisesti. Tämä on sitä verta siinä sisällä, mikä näkyy. Mutta nyt se muodos tuleekin tämmöiseksi pullomaiseksi ja se kammio ei supistu kunnolla. Ja Takotsubo on japanilainen mustekalapyydys, joka on tuon muotoinen. Jos te vertaatte noita muotoja, niin siinä on aika paljon samaa ulkonäköä. Ja japanilaiset nimittivät tätä tällaiseksi. Me olemme sanastolautakunnassa antaneet sille nimen ruukku sydän. Englantilaiset nimittävät tätä broken heartiksi, joka ehkä kuvaa murtunut sydän tätä vielä paremmin. Ja totta on, että ilmeisesti tämä muutos voi ollakin yllättävän usein tämmöisen todellisen murtuneen sydämen takana. Meidän kardiologimme arvioivat, että näitä esimerkiksi Helsingin alueella 50 kappaletta per vuosi, ehkä koko Suomessa noin 250 kappaletta tämmöisiä muutoksia. Ja melkein kaikki ovat naisia, 90% on naisia. Musta se on mielenkiintoinen niin kuin vertailu siinä, että siinä missä meidän naisemme reagoivat tunteella läheisen menetykseen, niin me miehet reagoimme jalkapalloottelussa, kun vihollinen tekee maalin. Melkoinen, en tiedä onko kunniaksi tämä sukupuoliero miehille. Tässä on tällaisia sydänfilmejä, joita en käy selittämään kolmelta Takotsubo-potilaalta, jotka meidän helsinkiläiset kardiologit ovat kuvanneet, ja voin vain tästä sanoa, että nämä muutokset täällä on niin kuin todella hätkähdyttäviä ja näyttävät ihan ilmiselvältä sydäninfarktilta, joka se kuitenkaan ei ole tämä Takotsubo. Jos näille tehdään näille potilaille, niin kuin useimmiten sitten joudutaan tekemään sepelvaltimoiden varjoainekuvaus, niin suonet ovat kauniisti avoimet. Ja tästä yleensä toipuu, vaikka oirekuva voi olla hyvin akuutti, rintakipua, hengenahdistusta, vähän niin kuin sydäninfarktissa, niin siitä yleensä toipuu jälkiä jättämättä viikoissa, tai joskus se voi viedä vuoden. Hyvin harvoin uusia, mutta voi uusia. Mutta nyt tiedätte, mikä on Takotsubo. Me voidaan tietysti myös sanoa stressi sydämeksi sitä, tai sitten tämä, katsotaan, miten tämä ruukku sydän saa nyt sitten ilmaa siipien alle, että saavuttaako se kansan suosiota tämä nimitys. Lopun ajan tässä puhuisin, miten kroonisempi stressi ja miten se vaikuttaa sydänverisuonisairauksien riskiin. Tämä on erittäin tärkeää epidemiologista aihetta ja joudun näyttämään tässä ehkä mutkikkaita, pari-kolme mutkikkaita kuvioita, mutta jos ne näyttää pahalta, niin voitte ehkä seurata niitä automaattiohjauksella ja palataan sitten näihin konkluusioihin. Tässä on kuvattu sitä, tässä on erittäin arvovaltainen katsaus, äskettäin julkaistu, miten suuttumus, viha ja aggressiopuuskat liittyvät näiden puuskien jälkeiseen 2 tunnin sydän verenkiertotapahtumiin. Tässä on pohdittu sydäninfarktia, aivoinfarktia, aivoverenvuotoa ja vakavia rytmihäiriöitä. Ja erilliset tutkimukset on tässä ja sitten on aina kunkin jakson alle tämmöinen kombinoitu riskisuhde laskettu. En käy tätä kummemmin selittämään, mutta jos ei olisi mitään riskiä, niin se olisi, osuisi tämä piste tämän ykkösen kohdalla. Jos mennään tänne päin, niin sitä suurempi riski on. Ja nähdään kyllä, että tämmöinen taipumus raivon puuskiin niin aiheuttaa semmoisen 3-6-kertaisen vaaran näissä tapahtumissa. Ja ehkä vielä tärkeämpi on se, että jos sitten katsotaan ihmisiä, joilla on jo ennestään olemassa olevia vaaratekijöitä sepelvaltimotaudin suhteen, verenpainetta, tupakointia, kolesterolia, ja sitten sen päälle vielä tulee näitä raivonpuuskia, niin saadaan aika hurjan näköinen kuva. Tässä on aina tämä matala riski, keskinkertainen riski ja korkea riski näiden perinteisten riskitekijöiden kohdalla, mutta sitten jos raivokohtauksia on 1 per kuukausi, niin ei oikeastaan ole mitään hätää. Mutta jos näitä on 2 vuorokaudessa tai peräti 5 vuorokaudessa, niin riski alkaa olla jo 650-kertainen. Ja tässä on kyllä kotiin viestiä vietävänä ehdottomasti.
Ehkä vielä niin kuin tavallaan vakavampia asioita näyttäisin pari kuvaa tässä. On tehty paljon katsauksia siitä, miten itse ihmiset raportoivat kokemansa stressin. He vastaavat erilaisiin kyselyihin, että kokevat tulevaisuuden hankalana, omat saavutukset eivät tyydytä, ynnä muuta on aviostressiä. Ja saadaan tämmöisiä niin kuin riskikertoimia. Tässä on jälleen tällainen hyvin laaja, erittäin arvovaltaisella foorumilla julkaistu meta-analyysi, ja todetaan, että tämmöinen itse koettu stressi ja sepelvaltimotapahtumien vaara, niin se aiheuttaa noin 27% vaaran lisäyksen näissä sepelvaltimotapahtumissa, jos tämä stressi on korkea. Mitä tämä tarkoittaa, tämmöinen 27%, niin sitä voisin avata vähän sillä tavalla, että se vastaa ehkä niin kuin viittä savuketta, muutaman elohopeamillimetrin nousua verenpaineessa, tai vaikkapa yhden, tai vähän yli yhden yksikön nousua verenkolesterolissa, vaikkapa vitosesta kutoseen. Että se on kyllä olemassa, ei mitenkään kohtuuton, mutta kuitenkin verrattavissa näihin muihin perinteisiin vaaratekijöihin. Ja vielä näistä ehkä tämä on se, mikä on minusta hätkähdyttävin ja opettavaisin. Moni teistä on saattanut tänään lukea Helsingin Sanomien pääkirjoituksen, jossa puhuttiin yksinäisyydestä ja sitä, mitä se tällä hetkellä tarkoittaa. Yksin asuvia ihmisiä oli 30% tuossa 20 vuotta sitten, nyt 41%. Yksinäisyys liittyy moniin muihin sosioekonomisiin ja medisiinisiin vaaratekijöihin. Ja täällä katsotaan yksinäisyys tai tämmöinen isolaatio, loneliness, isolation, useita tutkimuksia, niin päästään siihen, että riski on 51% sydäntapahtumien osalta. Se on varmasti myös semmoinen, joka hiljentää, eikä meillä ihan ole siihen tietenkään selvää hoidollista ratkaisua. Ja viimeisenä näistä asioista, kohta lopetan, niin miten tämmöinen koettu epävarmuus työstä, joka sekin on siis tunne sinänsä, mutta on realismia, arkipäivän realismia, laajoja tutkimuksia tehty. Tässä on Marjaana Virtasen erinomaisesta artikkelista British Medical Journalista, ja nähdään, että se aiheuttaa noin 19% vaaran pitkäaikaisesti koettuna niin sydän- ja verenkiertohäiriöiden vaaraan. No niin, nämä on siis kuvastaa sitä, miten erilaiset stressituntemukset ovat ihan aktuellinen kyllä vaaratekijä myös sydäntapahtumille. Ja vielä hiukan tähän loppuun. Tietysti on tutkittu toisinpäinkin, ja esimerkiksi tässä laajassa tutkimuksessa, mikä sitten on, kun ilmoitetaan itse tyytyväisyys elämään ja mikä silloin on sydäntautivaara, niin on huomattu, että tämmöisen sepelvaltimotautikohtauksien vaara seuraavien viiden vuoden aikana niin väheni merkittävästi, kun oli tyytyväinen työhönsä, perhe-elämään, seksiin ja itseensä. Tämä tuli näkyviin sekä miehillä että naisilla. Nämä olivat niin merkittävimmät tämmöiset assosiaatiotekijät. Ehkä sinänsä ei yllättävää. Viimeisenä asiana sydän ja rakkaus. Ja tässä voi todeta, että vähän siihen, mihin päättyi edellinenkin esitys, että vaikea tutkia ja oikeastaan, jos halutaan, kysymys on, että miten rakastuminen tai ehkä rakkauden ruostuminen vaikuttaa sydämen toimintaan, niin tutkittua tietoa on hyvin vaikea löytää. On paljon tutkittu rakastumisen ja rakkauden neurokemiaa ja myös kuvantamistutkimuksilla pystytty selvittämään, mitä tapahtuu aivoissa. Tästä löytyy tuhansia julkaisuja, mutta mitä sydämelle tapahtuu? Ei siinä oikein sen kummempaa muuta tapahdu kuin esimerkiksi tässä tutkimuksessa, jossa espanjalainen ryhmä teki sellaisen kokeen, että nuorille naisopiskelijoille näytettiin 5 eri valokuvaa. Yksi oli heidän poikaystävänsä, he eivät tienneet, että tämmöinen valokuvasarja tulee. Yksi oli poikaystävä, yksi oli jonkun vauvan kuva, yksi jonkun tunnetun julkimon kuva, yksi oli ihan neutraali kuva. Ja sitten katsottiin, mikä oli ihoreaktio, ja kaikissa täällä tämä kasvolihasreaktio oli
tuliko vähän hymyä aikaan tässä, ja sitten mikä oli sydämen reaktio. Ja sydän nyt tässä, niin se kyllä pompahtaa ihan selvästi 4-5 sekunnin ajan, mutta sitten kyllä rauhoittuu ja ehkä rupeaa vähän uudelleen tuolla nousemaan, mutta vielä enemmän kyllä muutoksia tapahtuu iholla. Nyt jonkinlainen hikoilu ja siinä alkaa tapahtua ja sitten kasvot rupeavat nykimään, että miten ne sitten tarkoittavat signaaleina ja miten liittyvät vaikkapa vomeronasaalielimeen, niin en osaa sanoa. Ja viimeistä edellisen kuvan näytän vielä tässä, että mitä sitten seksi ja sydän. Luokitellaanko seksikin tässä nyt tunteeksi vai ei, en ole ihan varma, mutta tämän rakkauden jälkeen varmaan muutama sana tästä on paikallaan. Nimittäin se on ainakin semmoinen take home message, että avioliiton ulkopuolinen seksi on osoittautunut vaaralliseksi sydämelle. Tämä tulee hyvin erilaisissa katsauksissa. Yhtään tämmöistä niin kuin etenevää tutkimusta tästä ei ole tehty. Ja varmaan voitte kuvitella, kun lääketieteessä kaikki pitäisi tehdä kontrolloituina tutkimuksina. Arvotaan tuhannesta ihmistä 500 tähän ryhmään ja tähän ryhmään. Niin miten tässä sitten onnistuisi, että meidän pitäisi pettäjiin ja ei-pettäjiin arpoa näitä miehiä? Arvelen, että eettinen toimikunta ei tätä hyväksyisi tätä, ja enkä usko, että rahoitustakaan tälle tutkimukselle kovin hevin löytyisi. Mutta tällainen itse asiassa avioseksi on hyvin turvallista sydämelle, ja Suomessa esimerkiksi lasketaan noin prosentin verran vaan akuuteista sydänkohtauksista tulee avion sisällä tapahtuvan seksin kautta. Mutta sitten tämä on moninkertainen tämä riski silloin, niin ainakin se tiedetään, kun mies on nyt sitten hunningolla ja liittyy yleensä siihen, että on nuorempi partneri, on mukana alkoholia tai krapulaa tai niin edelleen. Ehkä sinänsä ei yllättävää. Seksi sydänkohtauksen jälkeen on koko lailla ok, sanoo nyt American Heart Association, eli meidän korkein auktoriteetti. Jos on pari viikkoa kulunut kohtauksesta ja pystyy kävelemään pari kerrosta rappusia levähtämättä, niin silloin ei pitäisi olla estettä seksille tämän jälkeen. Hyvät kuulijat, päätän tämän esityksen toteamalla, että aivot ja sydän hyvin jännittävällä ja usein järkevällä tavalla keskenään käsittelee tunteita. Sydän on usein sijaiskärsijä, joskus ne reaktiot on tarkoituksenmukaisia, joskus ei ja voi tulla vaaratilanteita, mutta yleensä tämä vuoropuhelu kuitenkin on suhteellisen järkevää. Kiitoksia. Kiitos Kimmo Kontula. Näemme, miten monenlaisia asioita sydämelle voi tapahtua, ja myös tämä kiistely näyttää olevan yksi sellainen vaarallinen tekijä, jos se jatkuu kovin pitkään ja intensiivisesti. Mutta makuasioista on myös kiistoja syntynyt, ja siitä on meille kertomassa Johanna Mäkelä, joka on koulutukseltaan sosiologi, toimii nykyään Helsingin yliopistossa ruokakulttuurin professorina ja erikoistunut nimenomaan ruoka- ja kulutustutkimukseen. Toiminut muun muassa aikaisemmin tutkimuspäällikkönä kuluttajatutkimuskeskuksessa. Johanna Mäkelän tutkimusalueita ovat aterioinnit Suomessa, Pohjoismaissa, syömisen tyylit ja käytännöt, ylipäänsä ruokakulttuurin muutokset, kestävä ruokavalio ja ruokaketjun vastuullisuus. Tällä hetkellä Johanna Mäkelä on tutkimushankkeessa, jotka käsittelevät pohjoismaisia ruokatapoja ja myös lihavuuteen ja rasvan käyttöön liittyviä ihanteita ja käytäntöjä Suomessa. Ole hyvä, Johanna. Kiitoksia. Arvoisa rehtori, hyvät kollegat, hyvät naiset ja herrat. On todella hauskaa olla täällä tänä iltana, ja kiitos myös aikaisemmille esitelmöitsijöille, joilta olen oppinut aika monia sanoja, joilla aion sprädätä tänään kotona, kun pääsen sinne asti. Mulla on tämmöinen villi esitelmä, joka on sillä tavalla vanhanaikainen, että ajattelin olla käyttämättä PowerPointia ja luottaa pelkkään sanaan ja
ja sen sanomiseen. Ja todellakin aiheenani on tänään maku siitä näkökulmasta, mitä kulttuurin tutkimus, yhteiskuntatieteet, käyttäytymistieteet siitä voivat sanoa. Maku on luokittelujärjestelmä, jonka kautta me luokittelemme käytäntöjä ja esineitä, ja sen kautta me pystymme myöskin erottelemaan ruoan ja juovan makua. Maku ei kuitenkaan ole vain taito arvioida esteettisiä ja kulttuurisia arvoja, vaan se todella viittaa myös ruoan makuun. Professori Heli Tuorila on aikaisemmin tämän syksyn Studia Generaaliassa puhunut mausta ja aistivaraisesta tutkimuksesta. Itse olen omissa tutkimuksissani keskittynyt ruokaan ja syömiseen, joten tänä iltana on sitten aika luonteva tarkastella makua arvoarvostelmalla käsittelevässä luennossa ruokakulttuuriin liittyviä aiheita. Jos tarkastelemme kulutukseen liittyvää tutkimusta, niin mausta on oikeastaan täysin mahdotonta puhua ilman ranskalaisen Pierre Bourdieu'n ajattelun esittelyä. Hänen luokkakäsityksensä ytimenä ovat kulttuuristen käytäntöjen synnyttämät erottelut, elämäntyylit ja maut. Sosiaalinen maailma muodostuu erilaisista kentistä, joiden hallinnasta ja siellä käytettävien sääntöjen määrittelystä toimijat kamppailevat. Ruoka osana identiteettiä ei liity vain samastumiseen, vaan se sisältää myös erottautumisen. Silloin kysymys on sekä erossa suhteessa muihin kulttuureihin, että erosta saman kulttuurin tai yhteiskunnan eri sosiaalisiin kerrostumiin. Kaikilla saman yhteiskunnan jäsenillä ei ole samanlaisia kulttuurisia ja taloudellisia valintaedellytyksiä. Maku on symbolisen vallan väline ja erottautumiskeino. Se kertoo sisäistyneistä sosiaalisista rakenteista. Monet Bourdieu'n empiirisistä esimerkeistä käsittelevät ruoankulutusta, sillä hän pitää gastronomista makua koulutuksen ja kasvatuksen kaltaisena kulttuurisena pääomana. Maun kaksinainen merkitys sopii hyvin bourdieu'laiseen ajatteluun, sillä kummassakin vaihtoehdossa maku voidaan nähdä sisäsyntyisenä. Hyvää makua ei voi oppia ja makuasioista ei voi kiistellä. Vastakkain ovat vapauden tai yltäkylläisyyden maku ja välttämättömyyden maku. Maku on elinolosuhteiden tuottama valinta. Bourdieu'n mukaan yläluokan makua kuvaa sen etäisyys välttämättömyydestä, kun taas työväenluokalle ei jää muuta vaihtoehtoa kuin valita välttämätön. Suomessa erot sosiaaliryhmien välillä ovat kaventuneet. Silti ruoka on myös meillä erottautumisen väline suhteessa muihin kulttuureihin. Eroja on ruokaan käytettävien tulojen määrässä ja suhtautumissa ruoan terveellisyyteen. Tietty hierarkkisuus näkyy Suomessakin juuri terveellisten elämäntapojen omaksumisessa. Korkeammin koulutetut ovat omaksuneet terveellisimmät tottumukset nopeammin muiden ryhmien seuratessa perässä. Bourdieu'n lähestymistapa on ollut yksi keskeinen kulutuksen jäsennyksen näkökulmista jo viime vuosituhannen lopusta alkaen. Viime aikoina hänen ajattelunsa on jälleen noussut esiin myös uusien ilmiöiden, kuten kestävyyden tarkastelun yhteydessä. Toisaalta Suomessa Semi Purhosen ja laajan työryhmän tänä syksynä julkaisema tiiliskiviteos Suomalainen maku luottaa ensimmäisen kerran yhtä aikaa monia kulttuurin kenttiä. Koska Bourdieu'n mukaan gastronominen maku todella on yksi niistä kentistä, joiden hallinnasta kamppaillaan, on luontevaa, että kirjan yksi luku käsittelee ruokaa ja syömistä ja sitä, miltä näyttävät suomalaisen ruokakulttuurin sosiaaliset jakolinjat. Millaiselta ruokamaku näyttää kulttuurisena makuna? Aineisto on kerätty kyselyllä vuodenvaihteessa 2007-2008. Ja tässä tutkimuksessa käsitellään makueroja muun muassa 9 ruokalajin kautta. Kyselyssä vastaajat kertoivat, kuinka paljon he pitävät tai inhoavat tiettyjä ruokia semmoisella tietyllä asteikolla. Ruokavaihtoehdot olivat pizza, chateaubriand, karjalanpaisti, kreikkalainen salaatti, viininleike, kiinalainen ruoka. Tämä on se kohta, mitä mä oon aina ihmetellyt, kun se on aika yleinen ilmaisu, tämä kiinalainen ruoka. Mä olisin ehkä vähän loukkaantunut kyseisen ruokakulttuurin edustajana. Sushi, hampurilainen ja paistettu kuha. Varmasti kaikki sellaisia ruokalajia, jotka ovat yleisölle tuttuja. Ja minkälaisia tuloksia tutkimuksesta tuli? Sellaisia, että sushia ja chateaubriandia ovat syöneet lukunottamatta muutamia harvoja, niin kaikki ovat syöneet. Sushia ja chateaubriand on niitä, joita kaikki eivät ole syöneet. Muita mainittuja 9 ruokalajia on siis syöty kaikkien toimesta.
Kiinnostavasti susia ja hampurilaisia inhotaan kaikkein eniten. On ehkä kuitenkin huomautettava, että inho on tässä kohtaa aika maltillista, eikä mitenkään äärirajoilla. Kuhasta, karjalanpaistista ja viininleikkeestä pidetään erittäin paljon. Pizza on suosituin, samalla kun sitä ei myöskään hirvittävästi pidetä, jos otetaan mukaan todella kaikki ne ihmiset, jotka pitävät sitä erittäin paljon tai jonkin verran. Korkea koulutus lisää todennäköisyyttä syödä kaikkia näitä edellä mainittuja ruokalajeja, ja se myös lisää todennäköisyyttä, että on kokeilun halua ja että pidetään etnisestä ruoasta. Iän myötä pitäminen kuhasta, karjalanpaistista ja viinileikkeestä lisääntyy, toisin kuin pitäminen pizzasta, hampurilaisista ja kiinalaisesta ruoasta. Miesten ja naisten välillä ei ole dramaattisia eroja, mutta naiset suosivat kreikkalaista salaattia ja kiinalaista ruokaa, ja miehet viinileikettä ja chateaubriandia. Mä luulen, että yleisö suomalaisena ja suomalaista kulttuuria edustavana varmasti tunnistatte monia näistä piirteistä, mitä tässä kuvailin tämän suomalainen makututkimuksen mukaan. Samalla me voimme myös pohtia näiden tulosten perusteella sitä, että onko pizza uusi kansallisruoka, mille voisi olla tietenkin myös pohjaa siinä, että meillä on vahva piirakkakulttuuri taustalla. Tosin muistelen jo itse asiassa noin 10 vuotta sitten nähneeni norjalaisen tutkimuksen, jossa jo pohdittiin sitä, että onko pizza myös norjalaisten kansallisruoka. Joten meillä voi tulla nyt hieman kisaa tästä asiasta, mutta katsotaan, mitä tässä käy tulevaisuudessa. Tutkimuksessa tarkasteltiin myös juomia luonnollisestikin. Ja yksi asia, joka ei varmastikaan myöskään teitä yllätä suomalaisina, on se, että näissä tuloksissa tulee esille maidon ja piimän juominen päivän pääaterialla tällaisena suomalaisen ruokakulttuurin erityisenä piirteinä. Yli 44% ilmoitti juomansa arkisin maitoa tai piimää. Vesi on toiseksi yleisin ruokajuoma. Ja arkiaterialla juodaan hyvin harvoin muita juomia kuin maitoa, piimää tai vettä. Muita juomia juodaan sitten sunnuntaisin. Ja tässä on ehkä yksi sellainen kiinnostavan näköinen muutos, että vajaa viidennes juo viiniä sunnuntaisin. Koulutus vaikuttaa näihin juomiin sellaisella tavalla, että jos on vähäisempi koulutus, niin silloin juodaan enemmän maitoa ja piimää, ja korkean koulutuksen saaneet taas juovat vettä ja viiniä. Ikä vaikuttaa kohtuullisen vähän juomiin, tosin on aika ymmärrettävää, että nuorin ikäryhmä juo useammin mehua ja maitoa tai piimää ja harvemmin viiniä. Jos tarkastelemme naisten ja miesten välisiä eroa, niin opimme sellaisen seikan, että naiset juovat pullotettua vettä ja miehet juovat sunnuntai-aterialla enemmän olutta, maitoa tai piimää. Se, mikä on minusta todella kiinnostava tulos, että jos kohta näyttää siltä, että viinistä on tullut tämmöinen sunnuntai-aterian juoma, niin se on myöskin lähestulkoon sukupuolineutraali, eli miesten ja naisten välillä ei näy suuria eroja sen nauttimisessa. Lisäksi suomalainen makututkimusryhmä on etsinyt tämmöisiä ruokamaun ulottuvuuksia pääkomponenttianalyysillä. Ja he löysivät 3 ulottuvuutta, josta ensimmäinen on niin sanottu perinteinen ja hieman raskas, usein lihaa korostava ulottuvuus, johon suosikkeihin kuuluvat viininleike ja karjalanpaisti, ja sitä luonnehtii niin kuin matala koulutus, korkea ikä, miessukupuoli ja maaseudulla asuminen. Toista ulottuvuutta taas luonehtii se, että se on silloin kevyttä ja etnistä ruokaa, kuten esimerkiksi kiinalaista ruokaa, susia, kreikkalaista salaattia. Ja tässä taas tyypilliset tähän ryhmään kuuluvat ihmiset ovat korkean koulutuksen saaneita, nuorempia iältään, naisia, asuvat kaupungissa. Ja sitten löytyy tämmöinen varsin selvä 3. ulottuvuus, joka keskittyy pikaruuan ympärille. Siellä on pizzaa ja hampurilaista, ja tätä ryhmää luonnehtii nimenomaan nuori ikä. Varsinkin kulutuksen varhemmille sosiologisille tarkasteluilla oli tyypillistä oletus ylempien sosiaaliryhmien elämäntyylin ja erityisesti muodin välittymisestä vähitellen alemmille sosiaaliryhmille. Tätä on sittemmin kritisoitu, koska vaikka me näemme sitä, että ylempien sosiaaliryhmien ruokapöytiin kuuluneet ruuat ja elintarvikkeet ovat vähitellen tulleet alempien sosiaaliryhmien ulottuville ja menettävät erilaisen tämmöisen prestisiruman aseman, niin itse asiassa on aika paljon myös sellaisia esimerkkejä ruuista, jotka eivät niin sanotusti valukkaan alaspäin, vaan pikemminkin ponnahtavat ylöspäin. Esimerkiksi aika monissa eurooppalaisissa maissa tapahtunut talonpoikaisten ruokalajien jalostaminen ravintolaruuiksi on hyvä esimerkki tästä.
Minusta on mielenkiintoista, että tällä hetkellä Suomessa käydään keskustelua, jossa paljon pohditaan ruokaa sekä maaseudun että kaupungin näkökulmasta. Meillä on erässä mielessä tapahtumassa tällainen, voisiko sanoa, agraarin, ruraalin ja urbaanin välinen vuorovaikutus, jossa esimerkiksi sellaiset asiat kuin kaupunkiviljelmien uusi nousu on muuten tässä yhteydessä aina hyvä huomauttaa, että siirtolapuutarhaperinnehän on Suomessa kovin pitkä, että siinä mielessä kaupunkiviljely ei ole mikään suuri uutuus. Mutta toisaalta se, että se uudella tavalla niveltyy osaksi urbaania elämää, on mielestäni kiinnostavaa. Ja itse asiassa voisikin pohtia, että onko niin, että ruoan ja sen maun kautta eri puolilla Suomea asuvat ihmiset keskustelevat enemmän keskenään kuin aikaisemmin. Ruoan makuun liittyvä kaksinainen merkitys ja ruoasta käytävä keskustelu kertovat, kuinka tärkeitä oikeat ja väärät ruokavalinnat nykyhetkessäkin ovat. On valittava sitä, mitä on saatavilla, mihin on varaa ja mistä pitää, sillä modernissa elämässä ei ole muuta vaihtoehtoa kuin tehdä valintoja. Viime aikoina ihmisten ruokavalinnoissa on korostunut se, mikä jätetään pois ruokakorista. Erilaiset tiukat ruokavaliot tarjoavat turvaköyden valintojen viidakkoon. Etääntyminen ruoantuotannosta ei välttämättä ole vähentänyt tietojamme ruoasta, sillä yksi tämän hetken paradokseista on, että ruoan hyödykkeistyminen tuottaa entistä enemmän kuluttamiseen liittyvää tietoa. Valintojamme apuna on runsas valikoima erilaisia sekä lakisääteisiä että vapaaehtoisia ruoan alkuperään ja laatuun liittyviä merkkejä ja merkintöjä. Ruokavalinnat ovat näkyvä osa ihmisten elämäntyylin rakennustyötä. Olet sitä, mitä syöt, olet sitä, mitä et syö, ja joskus olet sitä, mitä lämmität. Samalla on myös nähtävissä, että keskusteluun on noussut ruoan maku aistittavan laadun tai arvioinnin merkityksessä. Tällä hetkellä Suomessa puhutaankin ruoasta ja sen mausta ehdottomasti maun molemmissa merkityksissä. Suomalaisittain erityinen piirre onkin suomalaista alkuperää olevan ruoan voimakas määrittäminen puhtauden kautta. Suomalainen ruoka on puhdasta ja siksi erinomaista ja parempaa kuin muualla. Joskus toivoisikin, että tutkimukselle annettaisiin enemmän tilaa ja mahdollisuuksia todentaa, mitä se puhtaus on ja miten Suomessa kasvanut ruoka poikkeaa muualla maapallolla kasvaneesta ruoasta. Onko esimerkiksi suomalaisen ruoan maku jotenkin erityinen? Miten vaikkapa juuresten makuun vaikuttaa maaperä, jossa ne ovat Suomessa kasvaneet? Ruoan alkuperä onkin yksi suomalaisten suosimista valintakriteereistä. Tällä hetkellä kuluttajatutkimuksissa esiintyvien ruoan tärkeimpien valintakriteerien joukossa on oikeastaan aina suomalaisuuteen tai kotimaisuuteen liittyvä kriteeri. Mukana ovat myös terveellisyys ja hinta. Mutta tällä hetkellä tähän kärkikolmikkoon on pyrkimässä ja usein päässytkin ruoan maku tai herkullisuus tai maukkaus. On oikeastaan aika jännittävää, että aiemmin maku ei ole ikään kuin automaattisesti ollut keskeinen ruokavalintojen kriteeri. Onko ymmärryksemme mausta moninaistumassa? Britti Alan Wardin mukaan kysymys ei ole enää välttämättä maun hierarkkisuudessa budjolaisessa mielessä, vaan esimerkiksi konkreettisesti ruoan laadusta. Ruokamieltymykset kertovat pikemminkin tietyn ryhmän jäsenyydestä kuin yksilöllisestä mausta tai pyrkimyksestä erottautua muista ryhmistä. Tämä harmoninen pluralismi sallii erilaisten makujen olemassaolon. Onko Suomessa parhaillaan käynnissä taistelu ruokakulttuurin kennan määrittelystä vai lähestymmekö harmonista pluralismia, joka mahdollistaa erilaiset tulkinnat suomalaisesta ruokakulttuurista? Muutaman vuoden takainen valtioneuvoston ruokapoliittisen selonteon käsittely eduskunnassa kertoo yhtäältä suuresta yksimielisyydestä ruokapolitiikan tärkeydestä, mutta toisaalta lähes yhtä laajasta kirjosta erilaisia perusteluita ja syitä tämän asian tärkeydelle. Ruoka taipuu niin nationalismin kuin globalismin tarpeisiin. Tällä hetkellä ruoka on aihe, josta keskustellaan loputtomasti. Erilaisia ruokamakuja on lukemattomia. Silti yksi ajatusleikki on se, että kiinnostus ruokaan jakaa Suomen kahtia. Niihin, joita kiinnostaa ruoka, ja niihin, joita ei kiinnosta ruoka. Tuntuu siltä, että tällä hetkellä nämä molemmat ryhmät ovat melkoisen äänekkäitä,
Toisin sanoen, he ilmaisevat omat makunäkemyksensä painokkaasti, myös silloin, kun kysymys on siitä, että ei ole kiinnostunut ruoasta. Suomalaisten jakautuminen näihin kahteen ryhmään ei automaattisesti kulje vain perinteisten kulttuurisen maun jäsennysten kautta. Makuun liittyvien ruokaluokittelujen ohella ruoan kulttuurisessa tutkimuksessa on yksi vahva haara, joka on ollut ruokatottumusten eriytyminen ja yksilöllistymisen tarkastelu. Lähitulevaisuuden tutkimuskohde voi kuitenkin olla jo toinen. Monimuotoinen yhteisöllisyys näyttäisi kuvaavan uutta ruokakulttuurista otetta. Ravintolapäivä, kumppanuusmaatalous, monet saman pöydän ääreen kokoontuvat ruoanvalmistajat ja syöjät kertovat siitä, että ruoalla on yhä vahva rooli ihmisyytemme ytimessä, saman ruoan ja samojen merkitysten jakamisessa. Ruoka on osa suomalaisuutta ja suomalaista kulttuuria. Siksi suomalaisten on helpompi tehdä ruokavalintoja suomalaisessa kuin japanilaisessa supermarketissa. Samanlaisen ruoan jakaminen yhdistää meitä kansakuntana, sukuina ja perheinä. Suomalaiset syövät suomalaista ruokaa, mutta suomalainen ruoka ei enää ole aina samanlaista. Syöminen on hitaasti muuttuva jatkuma. Me haluamme syödä meille tuttuja ruokia, mutta samalla meitä kiinnostavat myös uudet maut. Hyväksymme uutuuksista ne tuotteet ja ruuat, joita meitä eniten miellyttävät ja jotka parhaiten sopivat jo olemassa oleviin tottumuksiimme. Ruokamaun ja ruokakulttuurin tutkimus tarjoaa monipuolisen näkökulman suomalaiseen yhteiskuntaan ja kulttuuriin. Maailma konkretisoituu ruokalautasillamme. Pyydän aina, että ihmiset näyttäisivät minulle jääkaappinsa, koska silloin uskon, että pystyn kertomaan teistä ja teidän suhteestanne maailmaan erittäin paljon. Jostain kumman syystä mä en yleensä pääse sinne jääkaapille. Ruoan mausta on tullut yksi laatukriteereistä. Se on osoitus siitä, miten makukäsitteen eri ulottuvuudet osin ovat keskenään ristiriitaisia ja osittain rinnakkaisia. Jos makuna yhtäältä nähdään subjektiivisena, sisäsyntyisenä kokemuksena ja toisaalta kasvatuksen ja elämäntyylin tuottamana suhtautumisena ja kykynä arvioida maailmaa, ollaan nopeasti näkemyksessä, jonka mukaan makuasioista ei voi kiistellä. Toisaalta omalla tavallaan ruokamme ja syömisemme ovat jatkuvaa hyvän ja huonon maun haastamista. Aikana, jolloin syömämme ruoka on monen asian airut, maailma näyttää kuitenkin toisenlaiselta. Makuasioista pitää kiistellä, jos haluamme pohtia, millaista ruokaa syömme tulevaisuudessa. Samalla mietimme niitä syömisen rajoja, joita haluamme ylittää ja joita emme halua ylittää. Keskustellessamme mausta pyhimme myös siitä, mitä tulevaisuudessa kelpuutamme syötäväksi. Kenties ei kestä kauankaan, kun jo pohdimme, onko heinäsirkka meistä rapea, jauhoinen vai mehukas. Kiitoksia. Nyt alkavaa yleisökeskustelua varten pyydän alustajiamme siirtymään tuonne toiseen päähän. Muistutan vielä siitä, että kysymyksiä ja kommentteja voi lähettää myös tekstiviesteinä Twitterin kautta ja blogin kautta. Varmaan tässä nyt eri esitelmien aihepiirit vievät näitä kysymyksiä aina kohdistetusti jollekulle esitelmöitsijälle, mutta voi kommentoida myös yleisellä tasolla. Ja tämä kysymysten vapaa liike on nyt varmaan se, joka luo tähän sellaisen punaisen kiemurtelevan langan. Eli olen nyt valmis jakamaan näitä puheenvuoroja tänne heti alussa eteen salia ja mikrofoniin pyydän esittämään nämä kysymykset ja kommentit, koska tämä menee myös muualle, vaikka tässä salissa onkin ehkä mahdollista kuulla nämä puheenvuorot, mutta jokainen puhukoon mikrofoniin samalla. Kiitos siitä. Joo, mä oon Pertti Rinne ja mulla on lyhyt kysymys jokaiselle. Pelasin tuossa muutamia kymmeniä vuosia sitten lentopalloa ja yksi mun kaverini suihkun jälkeen sanoi, että miksi laitat deodoranttia, kun sillä peität miehen luonnolliset erogeeniset tuoksut.
Isäni sai aikanaan rytmihäiriöitä, joita mulla onneksi ei ole. Hän sai ne jo nuorempana, paljon nuorempana kuin mitä minä nyt olen. Ja hän ei voinut katsoa televisiosta Lahjomattomat sarjaa eikä pelata marjapussia, jossa ei hyvät kortit. Niin meni rytmit sekaisin. Ja sitten kolmas kysymys. Olen elämäni varrella päässyt tuntemaan pari kolme tyttöä, jotka ovat ryhtyneet kasvissyöjiksi. Onko tämä joku tyttöjen ominaisuus, jolla erottaudutaan muista tytöistä, vai onko tätä asiaa yleensä tutkittu? Kiitos. Eli ymmärsikö oikein, että kysymys oli, että miksi peittää omat tuoksut? Niinkö? No, no omasta puolestani olen pikemminkin törmännyt siihen, että jos en peitä omia tuoksia, niin vastakkainen sukupuoli yleensä ei sitä hirveästi arvosta. Mutta se on ehkä kulttuurisidonnaista. Ehkä meillä länsimaissa on vähän tämmöinen kliinisempi suhtautuminen ruumiin tuoksuihin. Kyllä ihmiset reagoivat luontaisiin hajuihin, mutta se, että missä meidän se viehättää, missä meidän se inhottaa, niin siinä se raja voi olla hyvin hiuksen hieno. Ja siihen liittyy kyllä aina muitakin ominaisuuksia, että myös tämä ihmisen muut fyysiset ominaisuudet, jotka joko ovat puolensa vetäviä tai luotaan työntäviä. En usko, että se pelkästään sillä korjailu, että antaa hajujen velloa veltoiminaan. Ilmeisesti minulle oli tarkoitettu isän rytmihäiriöt versus ja sitten mikä on omat vaarat. Tuosta, kun kuulin tuon tarinan, niin arvelen, että ei kyse kuitenkaan ollut mistään vakavammasta rytmihäiriösairaudesta. Sitten jos siihen liittyy tajunnan menetyksiä tähän tilanteeseen, niin sitten se on jo ihan eri asia. Mutta ehkä hän on ollut semmoinen sympatikotoonikko, joka on näissä jännittävissä tilanteissa sitten saanut niitä. Ja ilmeisesti ei oikein korttipeli ammattilaiseksi varmaan olisi kyennyt. Oma lentopalloharrastus, niin sanoisin, että eiköhän se, jos vähänkin itse mielessä epäröi sitä, että onko nyt suvussa jotain vaaraa, niin voisi käydä se rasitustestin polkaisemassa polkupyörätestin, jolla mennään lähes maksimaaliseen rasitukseen. Jos kaikki siinä on hyvin, niin ei pitäisi vaaraa olla. Tuo kertomanne sukutarina ei kuulosta minusta vaaralliselta. Kasvissyönnistä. Suomessa kasvissyöjen määrä eri tilastojen mukaan nyt tulee vähän tällä tavalla niin kuin muistikuvien varassa lonkalta, niin vaihtelee siitä semmoisesta 2%:sta 5%. Ja siellä on monimmatakseni eri-ikäisiä ja myös molempia sukupuolia edustavia kasvissyöjiä, mutta tietenkin on ehkä kiinnostavaa pohtia sitä, että kuinka moninaisista syistä ihmiset ryhtyvät kasvissyöjiksi ja minkälaisiin asioihin se liittyy. Ja silloin, jos puhutaan vaikkapa nuorista ihmisistä, niin se toisaalta voi olla sellainen tilanne, jossa pohditaan omaa identiteettiä aika paljon ja nimenomaan sitä kysymystä, että jos me uskomme tähän ajatukseen, että olet mitä syöt, niin silloin siitä usein avautuu pohdintoja siihen. Ja tällä hetkellä liha on ehkä yksi niistä niin kuin periaatteessa ihmisten ruokavalioon kuuluvista asioista, joka herättää eniten keskustelua kovin erilaisista näkökulmista. Siitä keskustellaan terveyden näkökulmasta, että kuinka paljon on hyvä syödä punaista lihaa. Siitä keskustellaan eläinten hyvinvoinnin näkökulmasta ja siitä, että onko oikein vai väärin syödä eläinkunnasta olevia asioita. Ja sitten vielä niin kuin lopuksi se, joka on minusta viime aikoina niin kuin lisääntynyt, on lihansyönnin ja kestävän kehityksen ja erityisesti ekologisen kestävyyden yhdistäminen. Ja sen takia ehkä se kasvissyönti on tällä hetkellä yksi niistä ruokavalioista, johon kiinnittyy monia niin kuin päivän polttavia keskustelun aiheita. Hyvä, kiitos. Lisäkysymyksiä, kommentteja. Täällä edessä. Kiitos. Ja minä olisin kysynyt sellaista asiaa, että kun ihminen aisteillaan vastaanottaa ympäristöstä viestejä, niin ne kai merkitään, niille annetaan tietty merkitys niille viesteille, ja ne sitten järjestyy meidän maailmankuvaa jonkunlaiseksi järjestyneeksi kokonaisuudeksi.
Nythän tässä käsiteltiin joitakin viestejä, ja nehän on yksi osa tätä merkityksien joukkoa. Ja minusta se on vain tärkeää, kun ihminen yrittää selvitä evoluutiossaan sen haasteista, kun ihmisen pitää sopeutua ympäristönsä asettamiin reunaehtoihin. Varmaan siihen voisi sanoa, että niin kauan on kaikki hyvin, kun pystyy aivot tuon tekemään. Ja se on meidän sitä ihmisyyden suurinta roolia mun ymmärtääkseni, että voidaan integroida näitä viestejä omassa päässämme ja muuttaa käyttäytymistämme sen mukaan. Sitten se on ensi askel kohti varmaankin dementiaa, kun ei oikein tämä ala onnistua. Ja oman kun erikoisalani näkökulmasta niin ajattelen aika vahvasti niin, että ruoka ja syöminen ovat sellaisia asioita, joilla me merkityksellistämme meidän maailmaamme ja saamme myös sen kautta tiettyyn ulottuvuuksiin tolkkua siinä. Ja tässä tulemme myös näihin merkityksiin, elämän merkityksiin ja missä määrin ihminen pystyy sitten säätelemään mieltymyksiään. Ja kysymys myös, joka usein herätetään, että voiko ihminen tulla tietoisemmaksi joistakin aistimuksensa alueista, ja puhutaan tästä biopalautekeinosta esimerkiksi, jolloin ihminen saa tietää jonkun apuvälineen avulla sydämensä sykettä tai verenpaineen muutoksia. Olisiko tässä jotakin sellaista, johon Kimmo Kontula esimerkiksi voisi kommentoida, tämä tulee usein esiin, että ihminen voisi oppia säätelemään joitakin toimintojaan tällaisen biopalautteen avulla. Tähän on viitattu aika usein. Tosi vaikea kysymys ehkä sisätautilääkärille, mutta totuushan kuitenkin tietysti on se, että toistuvat poikkeavat tilanteet, niin opettaahan ne tietysti meidän käyttäytymistä. En osaa sanoa, onko se biopalautetta tai muuta, mutta osaamme sopeutua tiettyihin ärsyketilanteisiin, jotka voi aiheuttaa sydämen tai verenkierron toimintahäiriötä, että se seuraava kerralla ehkä tapahtuu vähän pehmeämmin, tulee tottumusta. Mainitsin tuossa tuommoisen pyörtymisreaktion tunteen, sitä voidaan jossain määrin varmaan estää. Ehkä tällainen autonominen reaktiokin johonkin jännittävään asiaan, jos se toistuu ja toistuu, niin ihan samaan tapaan, niin pystymme varmaan sitä palautetta säätelemään, mutta siitä me emme tietysti pääse irti, että meidän oikeastaan kaikki sisuskalumme kuitenkin ovat autonomisen hermoston säätelemiä. Me emme voi esimerkiksi antaa käskyä sydämelle, että tykytä nyt nopeammin tai tykytä hitaammin tai antamaan vaikkapa maha suolikanavallemme käskyn, että nyt kiihdytä vähän toimintaa, että se sopisi paremmin nyt mun aikatauluun, että suoli tyhjenee 4 tunnin kuluessa, että kyllähän nämä ihmeen jännittävällä tavalla on ratkaistu tämä. Me saamme tahdosta riippuen, voimme tehdä erilaisia toimintoja ja ajatus kulkee, lihakset toimii. Mutta sitten se kaikki, mikä meiltä sisäpuolella on, niin se on vähän semmoista piilossa ja salattua, jota täytyy vain sietää. Niin pitää paikkansa, että me emme pysty säätelemään aistejamme sillä tavalla kuin vaikkapa lihastoimintaamme, mutta sehän on kuitenkin yleisesti tunnettu asia, että ne aistit kuitenkin toimivat tavallaan yhteistyössä ja sen huomaa erityisesti silloin, kun yksi aisti poistuu käytöstä, jos joku menettää näkökykynsä, niin yleensä useimmiten huomataan silloin se, että muut aistit tarkentuvat ja tavallaan kompensoivat tätä hävinnyt aistia, kuulo, tunto erityisesti. Eli aistit sillä tavalla eivät koskaan toimi eristyksissä toisistaan. Mulla tulee kyllä vielä mieleen se, että tällähän hetkellä niin kun monet ihmiset tarkkailevat kehoansa aivan toisen tyyppisellä tarkkuudella kuin aikaisemmin, tällainen niin kun quantified, mitattavissa oleva niin kun itsen tarkkailu. Ja vaikka mun tonttini on jotenkin sillä tavalla niin, että se on se asia, mitä tapahtuu ennen kuin ihmiset pistävät ruokaa suuhunsa, ja sen jälkeen alkaa sitten tapahtua todella myös monenlaisia asioita, kun ihmiset nauttivat sen ruoan. Mutta itse asiassa mä rupesin heti miettimään sitä, että millähän tavalla meidän syömiseen vaikuttaisi se, että jos meillä olisi koko ajan sellainen pieni nielaistu kamera, joka kertoisi meille, että mitä meidän sisuskaluissa tapahtuu, niin se ehkä jotain pientä vaikutusta voisi olla. Täällä edessä on kysymys tai kommentti.
puhuit siitä, että mitä tapahtuu sen jälkeen, kun on syöty. Nyt on aika paljon ollut erilaisia tutkimuksia ja asia on ollut esillä, että miten nämä autoimmuunisairaudet on jotenkin riippuvaisia siihen, mitä ihmiset syö. On puhuttu paljon maidon proteiinista ja sitten gluteiinista ja sen vaikutuksista, sitten, että se tihkuu suolesta läpi ja aiheuttaa näitä autoimmuunisairauksia. Sitten on toisaalta nämä meidän lisääntyneet allergiat. Ja kolmantena siinä on sitten nämä lisääntyneet prosessoinnit ja lisäaineet. Että miten sä tämän tulevaisuuden näet? Voidaanko me pitää terveyttä yllä syömällä harkitsevammin? Valitettavasti mä en pysty ottamaan kantaa näiden niin kuin ilmiöiden niin kuin syntyyn ja laajuuteen ja seurauksiin. Että mun näkökulmastani kysymys on ehkä kaikkein eniten niin kuin todella kiinnostava siitä, että kuinka monenlaisia keskusteluja näiden asioiden ympärillä on. Mä en osaa sanoa, että osaako Kimmo vastata vähän enemmän tähän kysymykseen, mutta ne on ehkä se keskustelu, joka niiden erilaisten ruokavalioiden ympärillä käynään, niin jälleen kerran ehkä kuvastaa sitä meidän niin kuin syömisemme niin kuin toisaalta niin kuin eriytymistä ja sitten toisaalta ehkä sitä, joka liittyy sellaiseen keskusteluun, että minkälaisia näkemyksiä siitä, että mikä on hyvää syövistä on tällä hetkellä esimerkiksi Suomessa ja muutenkin maailmalla? En varmasti osaa ainakaan yhtään paremmin vastata, mutta toteaisin tässä, kun oli mainittiin tämä allergiat ja autoimmunitaudit ja syöminen, niin paljonhan Suomessakin on tutkittu sitä seikkaa, että kun biodiversiteetti vähenee, jo lapsesta alkaen kohdataan yhä vähemmän niin kuin vieraita antigeeneja. Tuli se sitten hengityksen kautta, kotieläinten kautta, mullan, maan tai ravinnon kautta ja ollaan yhä puhtaammissa ja puhtaammissa olosuhteissa, niin tämä johtaa näiden, on tunnettu, pidetään hyvin selvänä, että tämä on johtanut astman lisääntymiseen, todennäköisesti tyypin 1 insuliinihoitoisen diabeteksen lisääntymiseen, kroonisten tulehduksellisten suolistosairauksien, kroonin tauti ja colitis ulcerosa, niiden lisääntymiseen. Ja tässä voi sitten, tästä on jännittäviä tutkimuksia tehty, jossa on verrattu itärajan molemmin puolin tätä altistusta niin kuin tämmöiseen likaseen ja puhtaaseen. Ja siellä ei ole ollenkaan tätä astman, itärajan tuolla puolella nähty näiden kyseisten sairauksien lisääntymistä, mikä meillä jatkuu koko ajan. En tiedä, mikä on oikea tapa. Ei pitäisi antaa niiden pienten, pitäisi kiskoa niitä pieniä lapsia, kun ne möyrii jossain ja syö multaa ja kerää pölyä, että siitä vaan. Se voi olla ihan oikea tapa, näin uskotaan. Ja sanotaan, että mustat kynnenalukset suojaavat näiltä sairauksilta. Hyvä. Ja lisäkysymyksiä, kommentteja. Nyt meillä on täällä edessäpäin kaikki kysymykset näköjään, että täällä on hyvä. Kun muistelen, että lapsuusajan ruokavalioita, niin siellä tuntui, että ainoat mausteet olivat suola ja mahdollisesti jotkut pippurit, joita karjalanpaistiin laitettiin. Onko tämä tutkittu, että miten mausteiden käyttö on Suomessa kehittynyt? Mä en tiedä yhtään sellaista tutkimusta, joka olisi nimenomaisesti liittynyt niin kuin mausteisiin, mutta kyllähän siinä on tapahtunut todella dramaattinen muutos. Ja se on ehkä yksi niistä asioista, jotka liittyy siihen, jotka osoittaa sen, että kuinka niin kuin Suomi ja suomalainen ruokakulttuuri on aika vahvasti osa kuitenkin tämmöistä niin kuin globaalia elintarviketaloutta. Ja mä oon viime aikoina seurannut chiliä, koska se on musta tosi jännittävä. Me varmaan aika helposti päästään yhteisymmärrykseen siitä, että chili ei ole ollut sellainen mauste, joka me miellettäisiin osaksi suomalaista ruokaperinnettä. Mutta jos nyt katsoo ympärillensä, niin on aika vaikea välttyä chililtä. Ja siinähän on, sehän on myös ilmiö, jossa on ollut näitä niin kuin ikään kuin samantapaisia niin kuin maailmanmestaruuskisoja, joista Suomi on tunnettu maailmalla, siis chilin syömisen maailmanmestaruuskisat. Ja niin kuin yksi hienoja esimerkkejä suomalaisen luovuudesta urheilun saralla. Mutta se oikeastaan, mikä mua on kiinnostunut, se, että kuinka nopeasti chilin kaltainen mauste, joka on mun ymmärtääkseni erittäin tämmöinen niin kuin klassinen esimerkki mausta, joka totutaan, johon opitaan. Kukaan ei niin kuin halua chiliä. Vaikka mä luulen, että kuitenkin makea on se, jota niin kuin ajatellaan, että se on niin kuin synnynnäistä ihmisille. Ja nyt
me voimme todellakin ostaa lähikaupasta tuoreita Suomessa kasvatettuja chilejä. Ja mä en ole ihan varma, että mä olisin arvannut sen 15 vuotta sitten. Ja et meillä on niin kuin hyvin lyhyessä ajassa muuttunut tämä maustuminen aika paljon. Ja siihen sitten toisaalta ehkä liittyy joitain tällaisia keksintöjä. Siis uskoisin, että monet meistä muistavat ajan ennen ruukkusalaatteja. Ja nyt me jotenkin oletamme, että ruukkusalaatit ovat aina meillä saatavilla. Ja niistä se seuraava askelhan oli nimenomaan se, että tuli tuoreita yrttejä. Ja ajatus siitä, että nyt me luotamme kaikki siihen, että tammikuussa on niin on erilaisia salaatteja kuin erilaisia yrttejä lähestulkoon joka kaupassa, niin mun mielestä niin kuin kuvastaa hyvin sitä muutoksen nopeutta. Ja loppujen lopuksi niin kuin tämän tapainen niin kuin salaattien viljely on kohtuullisen uusi menetelmä. Kommenttina tuohon chilin syöntiin, kun nyt puhutaan aisteista, niin siihen ei, mehän emme reagoi pelkästään chilin makuun, vaan se myös vaikuttaa meidän kipureseptoreihimme, että sen takia se polttaa suussa. Ja se on yksi osoitus ihmisen erikoisesta psykologiasta, että me tahallamme tai tarkoituksella teemme tällaista sellaista, mikä sattuu tai joka on epämiellyttävää, mutta johon kuitenkin tulee joillekin himoa. Eikö se ole kapsiini, joka on se aina? Joo, se taitaa olla. Hyvä. Ja nyt siellä on kysymys tullut, onko se Twitteristä tai tekstiviestistä? Joo, eli tämä kysymys on tullut tekstiviestillä. Eli onko hyönteisillä, esimerkiksi muurahaisilla, vomeronasaalielintä vai miten näistä olisi feromoneja? Niillä ei ole vomeronasaalielintä. Ne eivät ole selkärankaisia, että se on vain selkärankaisilla, mutta ne pystyvät havaitsemaan feromoneja, mutta ne on vähän erilaisia kuin mitä me selkärankaiset havaitaan. Että niillä on vähän eri systeemit, mutta kyllä ne havaitsevat feromoneja myös. Hyvä. Ja mennään taas salikysymyksiin välillä. Onko kysymyksiä täällä, siellä? Okay. Joo, Mika Pantsar. Mä olisin Kimmo Kontulalta kysynyt sitä, että me puhutaan yhteiskunnassa paljon stressistä ja sitä tutkittu paljon lääketieteessä, mutta kuitenkin stressiä sitä on aika väistämättä erilaisissa tilanteissa, mutta se mikä on paljon kuolettavampaa, jos ei ole palautumista ollenkaan, että mitä lääketiede tietää palautumisesta, että ilmeisesti siinä on vähän erilaiset mekanismit ja hormonijärjestelmät kuitenkin kyseessä. Varmasti paha kysymys tämä kyllä. Minulle en ole oikein epidemiologi enkä neurologikaan ole, mutta tottahan se on, kun tässä äsken esimerkiksi esitin näitä käyriä, jossa oli aivot ja sydän ja sympaattikus, parasympaattikus, niin siinä unohdettiin samaan aikaan aktivoituvia muita reittejä, jotka on pitkälti neuroendokriinisia. Esimerkiksi se, että aivot aktivoi lisämunuaisjärjestelmän, sekä lisämunuaisen kuoren että ytimen, ja nämä voi olla hyvin pitkäaikaisia vaikutuksia, tai ainakin selvästi pitempiaikaisia kuin tämmöinen hermokontrolli, joka liittyy sydämeen. Silloin puhutaan varmasti vuorokausista ja viikoista, ja stressin jälkeenkin, jos ajatellaan palautumista, niin miten tämä aivot ja lisämunuaisakseli, toipuuko se vai ei. Tähän nähdään esimerkiksi urheilijoilla on näitä mitattu ja todettu, että ylikuntoon voi liittyä häiriöitä tässä. En mä osaa sanoa, että miten sitten onko, pahoin pelkää, että kysyjällä voi itsellä voi olla tietoa siitä, että jos on voitu todentaa tällainen, että sellaisia tutkimuksia en ole nähnyt, en ole niin systemaattisesti seurannutkaan tietenkään tätä aspektia, että ihmiset itse raportoivat palautuneensa näistä ongelmista, että mitä se sitten tarkoittaa heidän hyvinvointinsa kannalta, esimerkiksi mitä se tarkoittaa sydän, verenkierto, sairastuvuuden kannalta, niin se on nyt semmoinen kysymys, mihin mä en kyllä pysty vastaamaan yhtään. Täällä edessä oli vielä lisäkommenttia ilmeisesti. Niin, mä näkisin jotenkin näin, että ihminen on hieno systeeminen kokonaisuus, jossa nämä nopeat reaktiot, joita tarvitaankin elämässä selviytymiseen, tapahtuu ilman tämmöistä niin kuin tietoista harkintaa, mutta sitten ihmisen itse asiassa haaste evoluutiossa onkin se, että päästäisiin
ero on nykyisestä tavasta käyttää hyväksi näitä vietin ja vaiston varaisia reaktioita rahan tienaamismielessä. Ihmisen pitäisi sivistyä niin, että me toimimme niin kuin järkevästi toinen toisiimme ja ympäristöön nähden, emmekä rahasta toista hänen vieteillä ja vaistolla, jotka toimii nopeana reaktiona, niin että se ei itse huomatakaan, kun sitä on narrutettu. Ja sitten toi seksuaalisuus ja rakkaus, niin ne yhdistetään niin kuin synonyymeiksi. Minusta kuitenkin niin seksuaalisuus on usein tässä meidän kulttuurissa hyväksikäyttöä. Se on objektivointia, hyväksikäyttöä ja alistamista. Ja sitten se hienompi rakkaus on jonkunlainen eettinen tietoisuus, jossa toinen on kumppani. Ja että siinä tämmöisessä eettisesti virittyneessä maailmassa kaikki kohdatut olisikin kumppaneita, oli ne sitten ihmisiä tai luonnon entiteettejä, ja ihminen onnistuisi selviytymään tästä eläimellisestä sivistymättömyydestä. No niin, siinä tuli kommenttipuheenvuoro, ja samassa rivissä oli myös vielä kommentti. Ehkä esitelmöijät voivat vastata sitten omilla vuoroillaan näihin molempiin, jos katsovat, että siinä on sellaista aihetta. Ei kommenttia, mutta kysymys. Joo. Nykyisin näyttää olevan, että on muotia seurata oman kehonsa toimintaa esimerkiksi mittaamalla sydämen toimintaa ja niin edelleen niin fyysisten suoritusten yhteydessä. Välineitä tähän löytyy pilvin pimeen tuolta elektroniikkapuolelta. Onko tässä kysymys sellaisesta toiminnasta, josta on jotain hyötyä, vai onko se vain niin asianomaisille ihmisille viihdettä? En usko, että mitään lääketieteellistä näyttöä niiden välttämättömyydestä on. Eiköhän se palvele lähinnä ihmisten uteliaisuutta. Minusta niissä ei ole mitään pahaa, että jos se kannustaa itseään omasta kunnosta huolehtimiseen, että on näitä vempaimia. Tämä lisääntyy tavattoman paljon ja jos se motivoi, niin siitä vaan. Paljonhan spekuloidaan sitä, että tämän kaltainen terveysteknologia, se voisi olla jonkinlainen kansakunnan tämmöinen monitorointistrategia, jossa seurataan paljon muutakin sitten kuin vain sykettä ja verenpainetta, vaan voitaisiin saada biosensoreita, joilla voidaan monia muita muunkinlaisia toimintoja seurata kehossa, että se saattaisi olla sellaista uutta Nokiaa Suomelle. Ja kombinoituneena siihen, että bioinformatiikka lisääntyy ja meissä aletaan olla siruihin koottu sitten erilaista geenitietoa ja biomarkkeritietoa, ja sitten nämä kojeet voisi automaattisesti niin kuin tehdä johtopäätöksiä. Tämä on sinulle turvallista ja tämä on vaarallista, mutta aika näyttää, tuleeko tästä jotain, mutta että kyllä varmaan jokainen meistä voi kuljettaa sykemittareita ja muita näitä mukanamme. Siinä ei varmasti ole mitään pahaa, enkä mä usko, että siinä nyt niin hirveän voi itseänsä kipeästi maksaakaan edes näiden osalta. Ehkä siinä on aika paljon kysymys just tästä niin kuin tunne itsesi perinpohjin ajatuksesta ja sitten voi tietenkin pohtia sitä, että onko ajamme tyypillistä eräänlainen niin kuin velvollisuus tuntea itsensä niin perinpohjin kuin se vaan on ikinä mahdollista. Hyvä. Siinä edes. Tunnetaan termi lohturuoka. Ja se lohturuoka, ruoka, jota syödään, jos on surullinen tai ahdistunut tai muuten paineenalainen. Ja se voi olla ihan mitä vaan. Jollekulle se on suklaa, toiselle korvapuusti ja pizza, mitä vaan. Ja nyt mä kysyn, että voisiko professorit Kontula ja Mäkelä yhdistää voimansa ja lähteä tutkimaan, että onko sydämen hyvinvoinnille hyötyä siitä, että ihminen syö jotain ruokaa, johon liittyy hyviä tuntemuksia ja kokemuksia. Ei siis pelkästään tutkita sitä, että mitä rasvat aiheuttaa sydämelle, vaan tämä tuntemus.
Se olisi aika mielenkiintoista itse asiassa, että niin kuin periaatteessa kuitenkin tämä niin kuin ruoan ja syömisen, niin kuin oltiin me sitten kehon sisä- tai ulkopuolella, niin se kutsuu kyllä tähän monitieteiseen tutkimusotteeseen. Ja siinä olisi kyllä houkuttelevaa, jos saisi aikaan jotain aivan uuden tyyppistä yhteistyötä. Ja mä oon kyllä joskus miettinyt, että lohturuoka, englanniksi comfort food, että sitä voisi kutsua myös iloruuaksi, kun se lohtu on vähän sellainen, että voisi niin kuin ajatella sen myönteisemmin. Mutta yksi asia, mitä voi sanoa lohturuosta, on se, että musta on jännittävää, että joskus on niin kuin mahdollista löytää niin kuin, ja kun sukupolvittaisia suosikkeja. Ja eri sukupolville on eri asiat, ja mä luulen, että niille, jotka on tällä hetkellä kaksikymppisiä, on kyllä aika eri lohturuuat kuin vaikka mun sukupolvelle. Joo, siis kyllä minunkin kysymys on tosi mielenkiintoinen, enkä tiedä. Voi olla, että asia on kyllä tutkittu. Itse en ole siitä tietoinen. Tässä äsken referoin tätä yhtä katsausta siinä esitykseni lopussa, jossa oli tämä European Heart Journalissa oli koottu näitä hyvän elämän elementtejä. Siinä oli hyvin paljon siinä tutkimuksessa oli sit näitä variaabeleita. Luultavasti siellä oli kyllä myös kysyttiin ravinnosta tai selvitettiin ravitsemuskäytäntöistä ja juomakäytännöistä, mutta ne ei niinku kohonneet merkittäväksi siinä, jossa sitten lopulta jäi oikeastaan se rakkaustyö, stressi ja seksi oli siinä myös näkyvissä, että ne oli niinku niitä merkittäviä muuttujia, mutta ainakin oma tuommoinen lautamiesjärkeni sanoisi, että kyllä lohturuuan pitäisi olla sallittua ja jos jotain, niin veikkaisi, että se lisää hyvinvointia kuin vähentää sitä edellyttäen, ettei se nyt ole niin tolkutonta, että se johtaa painonhallinnan ongelmiin. Hyvä. Ja täällä kysymys tai kommentti. Mua alkoi toi ateriointi kiinnostaa siinä mielessä, että se saattaa olla laajempi juttu kuin vain se, että mitä ihminen suuhunsa pistää, vaan missä roolissa ihminen suuhunsa jotain pistää. Että jos tulee nälkä ja pitää tankata, niin pätkä sinistä lenkkiä jääkaapista saattaa riittää, mutta toisessa ääripäässä voi olla sitten, että järjestetään joku bisneslounas, jossa isännän on tarvis näyttää, miten hienosti hän tätä pystyy järjestämään, tai sitten perheen yhteiset päivälliset, tai kutsutaan sukulaisia kylään, tai viedään ensimmäinen tyttöystävä kandidaatti ravintolaan ja niin edelleen. Onko tässä jotain kommentoinnin aihetta, kun mä en osaa varsinaista kysymystä esittää? Olen ehdottomasti teidän kanssanne samaa mieltä. Itse asiassa kuvasitte oikein oivallisesti sitä, että minkälaisia merkityksiä meidän syömisellämme on, että kaikki nuo esimerkit olivat hyviä kuvauksia siitä, että milloin ruoka-ateriat ovat meille jotakin muuta kuin ravintoa ja meidän kehon ylläpitämistä. Ja se on ehkä yksi niistä syistä, joista välillä musta tuntuu siltä, että ne sen kaltaiset visiot, joita on esitetty itse asiassa vuosikymmeniä, että me voisimme muuttaa meidän syömisemme niin sanotusti ateriapillereiksi, joka kai monessa mielessä voisi olla aika piankin teknologisesti mahdollista tai että se ei ole niin kaukana, niin sille on muitakin esteitä kuin se, että onko se niin kuin mahdollista toteuttaa. Ja se este on ehkä se, että meille inhimillisinä olentoina kuitenkin tuntuu olevan aika tärkeää se, että me syömme muiden ihmisten kanssa ja siitä sitten helposti päästäänkin sitten semmoisiin vitseihin, että vertaillaanko sitten niin kuin punaisten ja vihreiden pillereiden makua vai millä tavalla niin kuin saadaan aikaan sitä pöytäkeskustelua. Ehkä me kuitenkin kykemme sitten, voimme puhua säästä tai politiikasta, jos emme keskustele ruoan mausta. Tosin tähän riippuu myös siitä, että mitä syö. Tapostelun voi tehdä yksin, mutta jos syöt kunnon ateria, niin silloin se on aika ankeaa syödä yksin. Menepä vaan ravintolaan yksin, niin kyllä se aika orpo-olo siellä tulee. Joo. Ja tähän mä voinkin sanoa sen, että niin kuin tutkimus osoittaa sen, että silloin kun me puhutaan jostakin, joka voidaan määritellä kunnon ateriaksi, niin ihmiset liittävät siinä sen sosiaalisen ulottuvuuden välittömästi ja sen, että se syödään jonkun muun ihmisen kanssa. Hyvä. Meillä on nyt mahdollisuus siellä yhteen kysymykseen. Kiitos. Ajattelin uskaltautua kysymään ja huomaan, että sydän pamppailee. Mutta ajattelin kysyä Henri Bierströmiltä. Huomasin, että olet tutkinut vaikka mitä eläinlajeja, monia lajeja monelta näkökantelta, niin mitä sanoisit tämän luentosarjan päätteeksi ihmisestä aistijana
verrattuna sitten muihin lajeihin, että olemmeko keskivertoja vai minkälaisia? No, se riippuu siitä, että mistä aistista puhutaan. Näön suhteen olemme huippua, ainakin isäkkäiden keskuudessa. Kuulon suhteen olemme hyvää keskikastia. Hajun suhteen meillä ehkä ei ole määrää, mutta meillä on laatua. Me pystymme tuntemaan enemmän eri hajuja kuin mitä esimerkiksi koirat pystyvät. Tosin koira pystyy tuntemaan paljon vähäisempiä hajumolekyylikonsentraatioita ilmassa, ja sen takia se on tarkempi hajuisti, mutta ei välttämättä herkempi. Ja yleisesti ottaen minä kyllä pistäisin ihmisen aika korkealle tämmöisenä aistillisena olentona. Meillä on isot aivot, ja ne käsittävät näitä aistimuksia. Ja entä se kuudes aisti? No niin, vaikka kuinka monta. Meillä on monta aistia, mitä muilla lajilla on, mutta meiltä puuttuu vaikka tämä kylkiviiva-aisti, mikä on kaloilla, kaikuluotosaisti, mikä on lepakoilla ja delfiineillä, ja niitä on useita muitakin. Toisaalta on semmoisia aisteja, mitä ei ole millään eläimellä, mutta jotka olisivat kuitenkin hyödyllisiä, vaikka radioaktiivisen säteilyn aistiminen, mutta sitä ei siihen mihinkään elävä olento pysty. Mutta me pärjäämme aika mukavasti sillä, mitä meillä on, ja me olemme kyllä, sanotaan, että ihminen on aistikas olento monella tavalla. Saanko kysyä yhden kysymyksen, jonka kirjoitin tuossa tuonne Henrin esityksen aikana, ennen kuin unohdan sen, niin onko mahdollista, että feromoneja voitaisiin käyttää uhanalaisten lajien lisääntymisen ylläpitoon, kun tiedämme, että aina eläintarhoissa ja muuten ei saada onnistumaan ja toivottaisiin? Sitä on yritetty ja ilmeisesti jonkinlaisella menestyksellä myös, mutta en nyt suoraan sieltä muista tarkempia esimerkkejä, mutta tiedän, että sitä on yritetty. Hyvä. Kokoavana kysymyksenä vielä kaikille luennoitsijoillemme pohdittavaksi esitän lopuksi, että mikä teidän omalla tutkimusalueellanne on tällä hetkellä sellainen uusi tai mullistava löydös, tutkimuslöydös tai lupaava kehityssuunta, jonka te näette olevan omalla alueellanne tulevaisuutta ajatellenkin. Ja kun pohditte tätä lyhyesti, niin on myös tällainen aistikallupiin liittyvä tulos sitä ennen, että pohtikaa tätä vaativaa, kokoavaa kysymystä vielä hetki, ja saamme kuulla tästä aistikallupista. Joo, eli tämän luentosarjan yhteydessä tosiaan teiltä ja myös verkossa olijoilta kysyttiin aisteihin liittyen, että mitkä ovat suosikkimakuja, hajuja, mikä on ihmisten suosikki ääni ja toista, mikä on kauhean ääni. Ja sitten tämmöinen isompi kysymys, että mikä on kauneinta maailmassa. Niin se kävi ilmi, että tosi subjektiivinen juttu on aistit kaikkinensa. Että hyvin laajasti tuli vastauksia. Kiitos kaikille. Ja mausta niinkin eksoottinen maku kuin vesi oli suosituin. Ja sitten tässä esitelmässä esille tullut silipippuri, aika yllättäenkin, se oli keräsi niiden vastauksia negatiivisessa mielessä. Ja voisin vielä todeta, että niin kuin kaikista niin kuin suurin hajonta vastauksista tuli tässä, että mikä on kauneita maailmassa. Ja siinä muun muassa vauvat keräsi paljon vastauksia. Ja sitten toisaalta tosi abstraktit jutut, että kahden ihmisen välinen kanssakäyminen ja se, että joku kokee henkilökohtaisesti jonkun aha-elämyksen. Se nähtiin kauniina. Ja Tuliakin blogista voitte lukea tarkemmin näistä tuloksista, että suosittelen kaikille. Hyvä, kiitos. Ja nyt tähän kokoavaan kysymykseen pyydän lyhyitä kommentteja. Jos aloitamme vaikka siinä esiintymisjärjestyksessä, mikä meillä oli, niin jos Henri voisi aloittaa. No, minun tapauksessa se on tavallaan aika helppo, koska se tuli jo esille tuossa esityksessä. Niin se vähän suuri kysymys tällä hetkellä on, että miten ihmisen vomeronasaaliaisti toimii ja millä tavalla nämä feromonit vaikuttavat meidän käyttäytymiseemme. Joo. Se on tämä suuri kysymys tällä hetkellä. Hyvä. Ja. No, itse olin tänne pannut kaksi ranskalaista viivaa, kaksi sanaa, ja olin ajatellut niin, että
tuossa esityksen aiheena oli aika voimakkaasti tunteet, järkytykset, stressi ja sydänsairaudet, niin se, mikä tällä hetkellä on kirjoittamaton juttu ja niin kuin hoitamatta oleva juttu, on sosioekonomiset erot Suomessa, ja tähän liittyy tämä stressikysymys, työttömyys, sukupuoli, naimisissa, oloasuinpaikka. Tämä on merkittävimpiä sairastuvuuden ja myös sydänsairastuvuuden vaaratekijöitä. Ja aika jännittävä on, että oikein mitään kunnon ohjelmaa tällä hetkellä ei oikeastaan tähän ole nyt tällä hetkellä olemassa lääkkeeksi. Itä-länsierot alkaa olla jo vähän niin kuin hävinneet, mutta sitten meillä on tullut uusia yhteiskunnallisia eroja. Ja tämä heijastuu varmasti tämmöisenä psykososiaalisena stressinä ja sosioekonomisena ongelmana ja sairastuvuutena. Ja toinen puoli tavallaan olisi niin kuin tämä medisiininen, että terveys vaaroja ja sydänsairastuvuuden vaaroja yhä paremmin osataan erilaisin biologisin menetelmin, biomarkkerimenetelmin, geneettisin menetelmin arvioida, mutta aika lailla kuitenkin sillä lailla haituvaisesti ja pintapuolisesti tällä hetkellä, että paljon lasketaan sen varaan, että uusi biolääketiede tuo tullessaan yhä tarkempia arvioita sydänsairastavuuden kannalta, mutta toistaiseksi nämä on ollut enemmän tai vähän pettymyksiä, ellei sitten ollut hyvin harvinaisia potilaita ja tämmöisiä ääripäitä. Et kovin paljon, tämä on iso tutkimuksen haaste, kun puheenjohtaja sitä kysyi, mutta ei olla kyllä vielä puolivälissäkään. Kiitos, ja Johanna Mäkelä. Joo, kiitos. Kolme asiaa tulee mieleen. Oikeastaan yksi jatkaa vähän sitä, mitä Kimmo sanoi, se, että onko ruoankulutus yksi sellaisista asioista, jotka kuvastaa Suomessa ja maailmassa voimakkaasti eriarvoistumista laajassa mielessä. Toinen se, että kuinka paljon ruoan ja sen tuotannon ja kulutuksen kautta pystyy tarkastelemaan monia niin kuin ajankohtaisia keskusteluja meidän yhteiskunnassa. Ja kolmanneksi, joka on musta hyvin mielenkiintoinen pohdittavaksi, on se, että mitä ruokaa me tulemme tulevaisuudessa syömään ja kuinka paljon meidän käsityksemme siitä, että mikä on ruokaa, tulee muuttumaan. Kiitos näistä kommenteista. Me olemme päätymässä tämän luentosarjan lopulle, ja ikään kuin tällaisena vertauskuvana voidaan ajatella nyt tätä lasta, minkälaista tulevaisuutta hän kuuntelee, minkälaisia aistien laajentumisia meillä on jo nyt olemassa, jos ajattelette älypuhelimia, jotka ei meinaa lähteä lapsien kädestä ollenkaan irti. Ne on tullut tällaisiksi uusiksi aistimuksiksi ja aistin elimiksi, ja meillä on virtuaalinen todellisuus. Onko meillä kehittymässä jonkunlainen virtuaalinen keskushermosto jatkossa? Näitä kysymyksiä tämä uusi sukupolvi varmaan joutuu miettimään itse yhä enemmän tulevaisuudessa, ja näitä me ei ehditty täällä käsitellä. Eli aina tulee tällaisia uusia maailmankuvallisia muutoksia. Tästä pääsenkin aasinsiltaan. Eli seuraava Studia Generalia luentosarjamme kevätkaudella on juuri nimetty Muuttuvat maailmankuvat. Ja toivon, että se myös saavuttaa yhtä paljon suosiota kuin tämä meidän Aistit-luentosarjamme, ja kaikki ovat tervetulleita. Kiitokset osallistujille ja kiitokset yleisölle tarkkaavaisuudesta ja hyvistä kysymyksistä.